Hello. Yes. Okay. Very good. Okay, hello everybody. Moi. Sorry, I have been living here for 3 years, over 3 years, but I haven't learned much Finnish. Se on ollut täällä jo 3 vuotta, eikä ole oppinut suomea. As I told you 2 years ago, if you were here, I really love Finnish language. Pari vuotta sitten, kun hän oli samassa tilaisuudessa, hän sanoi, että hän kyllä tulee oppimaan suomea. Ja tykkää suomen kielestä. But I just don't have the opportunity really to learn because I work from home on my videos. Mutta ei ole oikein ollut mahdollisuuksia opetella suomen kieltä, kun hän työskentelee kotoa päin aika täysaikaisesti. And I know just few words like ihana koira. Ja hän tietää vain muutaman sanan, kuten tuo ihana koira, koska hänellä on sellainen. It means a cute dog, you know, in Finnish. Because that's what people tell to my dog on the street. So I learned that. Joo, tuolla tavalla ihmiset kutsuu hänen ihanaa koiraansa kylällä. Okay, so I apologize a little bit for my nervousness because I don't have much experience with public appearances. Joo, hän pyytää anteeksi, että on pikkuisen hermostunut, koska hänellä ei ole tapana pitää tämmöisiä yleisiä tilaisuuksia. Because I do all my videos and all our work we do from home. It's on internet, it's on YouTube, so I'll explain that. Joo, hän tekee työnsä kotona ja videot siellä ja internetin kautta. But I think I'll be okay as I go. Mutta se ajattelee, että ehkäpä tämä menee hyvin. Okay, so first I want to ask you, like, how many of you raise your hand know about our work? Ne, jotka tietää, mitä hän tekee, nostakaa käsi ylös. Okay, so quite a lot of people. Okay, and how many of you were here 2 years ago? Ketkä oli täällä pari vuotta sitten? Okay, so those of you who know our work, I will just talk about some basic concepts, okay? Joo, hän puhuu nyt tämmöisiä perusasioita. Just so that the people who don't know us can have the understanding of the introductory point. Ne, joilla ei ole kokemusta tästä, ei ole kuullut aikaisemmin asiasta, niin ymmärtää, mistä on kysymys. Okay, so as you know, some of you, we have been in contact with the Taygeteans. Ja niin kuin monet teistä ymmärtää, että hän on ollut kontaktissa pleiadilaisten ET-iden kanssa. Okay, when I say us, it's myself and Robert, who is sitting there in the first row. Ja kun hän puhuu meistä, niin se tarkoittaa häntä itseään, että Robert istuu Turkissa. He's actually all the way from, he lives now in Finland, but he's Spanish, from Barcelona, and he does this work in Spanish. Joo, tosiaan, että vaikka hän on täällä tänään, niin hän on itse asiassa Espanjasta ja Barcelonasta. Ja tosiaan tekee työnsä espanjaksi. Yes, and I do the videos both in English and in Spanish. Ja hän itse tekee siis Gosia nämä videonsa englanniksi ja espanjaksi. Okay. Okay. So my YouTube channel is called Cosmic Agency. This is on YouTube. Joo, tosiaan hänen websiteissa netissä on tämä Cosmic Agency nimeltänsä. Write it down, as I do believe it's very important what you will find there. Kirjoittakaa tuo nimi ylös ja löydätte netistä äkkiä. This is just the top page of some of the recent videos. Tämä, mikä on näytillä, on vain yläosa tästä viimeisimmistä videoista. But on the channel, I have over 400 already, or 450 videos with the information that we share coming from them. Mutta koko siellä nettipaikassa on 450 videoa suurin piirtein, jotka on informaationa sieltä ylhäältä päin. And Robert's channel is called Despejando Enigmas in Spanish, one of his channels. Joo, Robert on tosiaan oma nettisaittinsa ja en yhtään saanut kiinni, mikä se nimi oli, mutta hän on vielä enemmän videoita. Okay, and also you will be able to find all the transcripts of the videos
on our website, which actually I don't have it written down. It's svaru.org. Maybe I can show you later. Joo, tosiaan nettipaikalla svaru.org, eli svaru. Ja sieltä löytyy myöskin nämä käännökset näistä videoista. Because there are so many videos and all different subjects, so maybe you don't have time to watch the videos, you can just read the transcripts. Joo, ja videoita on tosiaan niin paljon, että jos ei nyt ole aikaa katsella kaikkia, niin tosiaan nämä käännökset löytyy sieltä svaruun. Ei ole käännöksiä, se on transcripts vaan englanniksi. Ei ole käännöksiä. Se on oma teksti, englanniksi teksti. Joo, eli tosiaan kun ne on englanniksi sanottu siinä hänen Cosmic Agency, niin löytyy englanniksi tekstitettynä tältä svaru.org-sivuilta. Okay, now there's going to be another channel mentioned, 2 channels mentioned in the presentation as a surprise, but you will have to wait for the surprise. No, hän mainitsi näistä 2 sivusta, mutta sitten tulee vielä joku yllätys tässä jossain vaiheessa. Mä en täysin ymmärtänyt, oliko tämä oikea käännös, mutta katsotaan. Okay, but now I'll explain what this is about, because you might be still wondering what is it that I'm talking about. Ja nyt hän kertoo tosiaan, että mistä on kysymys, että mitä hän on aikeissa kertoa. So I will start with this. Hän aloittaa nyt näin. Everyone here is interested very much in UFOs, I understand. Selkeä. Everybody here is very interested in the UFOs. Kaikki täällä on varmastikin kovin kiinnostuneita UFOista. And I myself have never been interested very much in UFOs themselves. Ja hän itse ei ole kauhean innostunut itse näistä lentävistä lautasista UFOista. I have never been interested in looking for starships in the sky. That myself. Joo, hän ei itse ole kiinnostunut näistä aluksista sinänsä. Because I always wanted to know who is there and what they have to say. Hän on kiinnostunut siitä, että kuka niitä aluksia ohjaa, minkä takia ne on täällä. It just wasn't enough for me just to focus on the lights in the sky. Joo, se ei ihan vaan riittänyt hänelle, että olisi kiinnostunut näistä valoista taivaalla. So I was like desiring to actually meet the people or the entities who are operating those vehicles. Joo, häntä kiinnosti tavata ihan henkilökohtaisesti näitä alieneja, jotka tosiaan operoivat näitä aluksia. Because for me it was very obvious that they are there. So it wasn't anything special to see the ships. Yeah, there are the ships, okay, they're there. It's like normal part of my reality. Joo, meni heti yli, kun tosiaan on tuo pää vähän tämmöinen, mutta tosiaan niin, hän kuitenkin niin, no okei, otatko sä? Ei, jatka vaan, mutta mä vaan, mikä meni ohi niin tuossa Gosia sanoi vaan, että, please repeat it one more time. Repeat it? Okay. That for me it was very obvious part of the reality that the ships are eli there. tämä oli tällainen ihan itse selvä realiteetti hänelle. Nothing special. Ei mitään erityistä. I wanted to know what they have to say. Hän halusi vain kuulla, että mitä ne sanoo. Yeah. Because they are there. Someone is there operating those ships. Koska ne on todella siellä. Ne ajaa näitä aluksia, ohjaa niitä. And they are talking. They are speaking. Ne puhuu. Yes. It's not just ships, but they're actually people behind those vehicles. And they are here talking to people. Niin kysymys ei ole vain aluksista, vaan näistä alieneista, jotka ohjaa näitä aluksia ja ne puhuu meille. So I was very excited when in 2017 we actually were introduced to them. Ja vuonna 2017 hän oli tosiaan hyvin innostunut siitä, kun tosiaan tuli tämä kontakti näiden kanssa. And this communication has been ongoing for 6 years now, almost every day. Ja 6 vuoden ajan melkeinpä joka päivä tämä kommunikaatio on jatkunut. They are here listening to us. Ne kuuntelee meitä nyt. They have what they explained drone technology through which they are able to observe and monitor everything. Niillä on tämmöinen drooniteknologia, ilmeisesti enempi henkinen, jolla pystytään tosiaan vahtaamaan kaikkia asioita kaikkialla. A lot of those lights that you might see in the sky, some of them are drones. They are actually unmanned. There's no one there. They are small 110-meter drones.
Ja tosiaan, että monet valot, mitä näkyy taivaalla, niin itse asiassa on tämmöisiä droneja, eli niissä ei ole mitään elävää pilottia, ja ne on etäohjattuja. So, hi, because I know they are listening. I know, okay? I just hi to them. Joo, tänään sanon terve, koska ne on täällä nyt katsomassa meitä. Now, you might be asking, how is this communication happening? I will mention it briefly. Ja tosiaan, että kuinka tämä kommunikaatio sitten tapahtuu, niin hän kertoo sen lyhyesti. And I will tell you a little bit more about them and what they have to say. Ja hän kertoo tosiaan näistä henkilöistä ja mitä heillä on sanottavaa meille. But it's going to be impossible to say everything because we have over 450 videos. Mutta tosiaan sitä informaatiota on niin paljon, 450 videoa, että sitä ei kaikkea pysty. On all possible subjects, spirituality, metaphysics. Henkisyydestä ja metafysiikasta on tosiaan paljon informaatiota. Teknologiasta. Very detailed technical information about how their starships operate. Hyvin yksityiskohtaisia selityksiä siitä teknologiasta, miten heidän aluksensa toimivat. 2 years ago when I was here, I was actually talking about stellar navigation topic. Ja pari vuotta sitten, kun hän oli tosiaan luennoitsemassa, niin hän kertoi, että miten tässä tähtien välissä avaruudessa navigoidaan. You will be just amazed to see in what detail they explain how their starships operate. Ja tuutte ihan hämmästymään siitä, että miten yksityiskohtaisesti he pystyy selittämään, miten tähtien välissä avaruudessa todella mennään. So if you are interested in UFOs, it's not just to see the UFOs, but they explain how they work. Joo, että jos olette kiinnostunut UFOista, niin se ei ole pelkästään, että näkee UFOja, vaan se myöskin, että ne yksityiskohdat, kuinka ne toimii. The problem is that our videos are in English and Spanish. We don't have Finnish translations exactly. Ja tosiaan nämä käännökset, tekstitykset on... Ei kun englanniksi ja espanjaksi. Eli nämä videot on englanniksi ja espanjaksi, mutta niitä ei ole suomeksi. Yes. So, in 2017 we were introduced to them by someone else. Ja se oli eräs toinen henkilö, joka tosiaan vuonna 2017 järjesti tämän kommunikaation. This information is not channeled. It's not channeled. Tätä ei ole kanavoitu siis. Joo, että se tulee suoraan eikä kenenkään henkilön kautta. Okay. Tietokone säätöohjelma. So this information is not coming from us. This is very important. Ja tämä informaatio ei tule niin kuin henkilöiden kautta. I don't have this knowledge. If you read the transcript or look at the videos, it's impossible for me to come up with this information. Joo, eli hän ei niin kuin itse tiedä näitä asioita, mutta eikä ne tule hänen kautta, vaan ne tulee niin kuin heiltä suoraan. So we started to communicate with them actually using the technology of human internet. Eli se teknologia, minkä kautta informaatio tuotiin esille, niin oli tämän ihmisen teknologian kautta, eli internetin kautta. So I know that a lot of people, when they hear this for the first time, they go into what we call cognitive dissonance. Ja tosiaan, kun monet ihmiset kuulee, että tämä on se teknologia, mitä käytetään tähän tiedonsiirtoon, tämä internet, niin siitä tulee monesti semmoinen tietoinen ristiriita. Because they have pre-established ideas of what the contact should be, how it should look. Koska näillä ihmisillä on jo etukäteinen arvio siitä, että kuinka tämmöiset kontaktit, informaatiot voidaan välittää. But they do not care about our socially accepted frameworks of how the contact should be. Mutta nämä alienit itse ei, niitä ei tarvitse välittää siitä, että mitä me luullaan, että miten nämä kontaktit pitää tehdä. So they contact people, or they have in the past, not so much now, however they wish. And they found that contacting people through the internet is very reliable to them. Ja tosiaan, jos nyt muistan oikein, eli ne on ottanut kontaktia ihmisiin eri tavoilla tilanteesta riippuen, mutta tällä hetkellä tämä kontakti internetin kautta on niin luotettava, että he käyttää sitä. And they are not the only race that uses this technology to communicate with humans. Before there were Ummites. I don't know if you heard of them. Ja tosiaan nämä playerit ei ole ainoa rotu, joka käyttää tätä internetin kommunikaation. On olemassa aikaisempikin. Ottakaa vasta. What was the name of Ummites. Ummites. Ummo race, for example. Mutta oli tosiaan yksi rotu aikaisemminkin, joka teki samalla tavalla nämä kontaktit. It's a technology that is available to us here on Earth,
because they are not allowed to use any further than Earth technology. Ja tässä on tämmöisiä lainalaisuuksia, että he ei saisi käyttää tosiaan muuta teknologiaa kuin mitä meillä on, niin sen takia internet on käytössä. So they use it because it comes to us, the information comes to us undistorted by our own mental filter. Ja tällä tavalla he pystyvät antamaan tämmöistä alkuperäistä informaatiota ilman, että ihmisen omat kehitykset muuttaa tätä informaatiota siinä välissä. So in the videos and in the transcripts, you will see the information that is given word by word by them. Ja noissa videoissa tosiaan se informaatio on sanasta sanaan, kuin he on sen tänne niin kuin tarkoittanut. Okay, I could talk more about this, but I want to go straight to the information itself. Hän nyt kulkee, hän aloittaa suoraan tästä informaatiosta, mitä me on saatu. So the Taygeteans are an extraterrestrial race of human morphology. They look like humans, classified as Illyrians. Ja nämä taigetalaiset on niin kuin ihmismainen rotu, ne on näyttää meidän kaltaisia, ne kuuluu Lyrian rotuun. We all belong to the Lyrian root. Me kaikki kuulutaan tähän Lyrian rotuun, joo. And one second. So this is where Taygeta is. Taygeta on tässä Pleiadien tähtiryhmässä. From there, Taygeta. This is Pleiades. Joo, se on tähtijärjestelmä. So in Pleiades there are many races. It's not just one race. Ja tuossa tähtijärjestelmässä on kovin paljon muitakin rotuja. So when you say someone channeling or talking to Pleiadians, it's a little vague because there are many specific races there. Ja tosiaan, jos joku sanoo olevansa yhteydessä pleiadilaisiin, niin se on sellainen pikkusen turhan laaja käsite, kun siellä on niin monta rotua. So the group we are talking to, they are Taygetan Pleiadians. They don't even like to say we are Pleiadians. Ja tosiaan, mistä tässä puhutaan, on justiin Taygetan tähtijärjestelmän rotu. Because a lot of this term has been a little contaminated by the New Age ideas. Ja tämä uusi aika, New Age-ideat on pikkusen niin kuin tehnyt epäselväksi tämä, että mistä on kysymys. And some of these ideas are that the people from Pleiades, they are some sort of angelic beings. One of these myths is that they are angelic beings. Jotain näistä myyteistä. The New Age ideas. Se on niinku nyt tätä New Age. They don't like to be called Pleiadians because that term is in people's minds is like some sort of angelic being, floating in the air. Now I understand, yes. Sorry, pitää sanoa suomeksi. Mutta tosiaan, että niin tämä uusi aika-ideat on ollut vähän niin epäselviä, että tämä pleiadilaiset on tämmöinen ihme termi, joka niin käsittää ikään kuin joku pilvihattara. Eli tosiaan niin nämä ei, jos ei pidä siitä. Niin, eipä pidä, kyllä. And those beings do exist. Those other density beings, angelic beings, they do exist. Ne myöskin on olemassa, nämä tällaiset enkeliryhmät. Joo, mä en tosiaan tunne nyt termiä, mutta siellä näitä enkeliryhmiä olemassa, angelic korkeammalla tasolla sitten on olemassa myöskin kyllä niitä. Joo, se oli tosiaan outo termi mulle, mutta kuitenkin, että siellä on kovin paljon erinäköistä tavaraa. But these specific people are people. They are physical people. Mutta nämä taigetalaiset on niin kuin ihmisen kaltaisia fyysisiä olentoja. They are all of Caucasian appearance. Ne on länsimaalaisen näköisiä. They have red or blonde or brown hair, typical Nordic look. Ja niillä on vaaleat, ruskeat tai mikä se oli se kolmas väri? Yeah, they are classified. Pohjoismaisen näköisiä, joo. They are classified within the group of Nordic extraterrestrial race. Ja palaute vielä vähän aiempaan, niin taisi olla niin, että siinä oli sinisiät ja vihreät silmät ja ne kuuluu semmoiseen pohjoismaalaisen näköiseen rotuun. Now, the name Taygeta is a human term. They don't call their planet, their system that way. That's in our language. Ja me on annettu tämä nimi Taygeta tuolle tähdelle, mutta heillä on oma nimi tälle tähtijärjestelmälle. And there are 4 planets orbiting Taygeta. 4 planeettaa kiertää tätä tähteä.
And they come mostly from two of them. Ja enimmäkseen se on 2 planeettaa, mistä nämä tulevat tänne. Now, before this presentation, one of them that we speak to, Athena's Varu, gave me a point to transmit. Ja semmoinen henkilö kuin Athenas Varu on se, joka niinku esittää informaation meille. And that point is very basic to those of you who know us. Say again. This point is very basic to those of you who know us. Ja tuo asia on niinku tärkeä niille, jotka meidät tuntee. Minä en oikein ymmärtänyt, mitä tämä meinaa. But for the new people, it's very important to understand this point. Uusille ihmisille on hyvin tärkeää ymmärtää tämä kohta. And this point is simply that there are more people in space like you. Joo, ja tämä pointti tässä omassa on, että tuolla avaruudessa on paljon enemmänkin ihmisen kaltaisia olentoja. And they have always been. Ja aina ollut. And our terrestrial culture is very important as well. Our terrestrial culture is influenced by many customs coming from outside the earth. Eli tosiaan nämä ulkopuoliset vaikutukset ja kontaktit, niillä on ollut paljon vaikutusta tähän maapallon kulttuuriin. It's just that here we are living in this bubble of what we call terrestrial matrix. So we identify those customs as just coming from us here. Ja kun me ollaan tässä omassa kuplassamme maapallolla, niin me ei huomata sitä, että monet näistä vaikutuksista meidän kulttuuri on ulkopuolisia. Me kuvitellaan, että ne on maalle ominaisia. They told us there are about 400,000 civilizations out there that would pass for a human. If you saw that person in front of you, you would think it's a human. Ja kuulemma olisi 400 000 rotua siellä jossakin, jotka tosiaan, jos se tulisi maapallon päälle, niin niitä ei voisi justiin erottaa meistä. So, yes, there are many strange-looking extraterrestrials out there. There are. On sitten kyllä aika kumman näköisiäkin eteitä. But most of them actually are humanoid. They look just like you. Mutta useimmat on ihmisen kaltaisia. This is very important, and it's something they want us here on Earth to understand, finally accept. Not just look for the little green man. Ja tosiaan nämä haluaa meidän ymmärtämään, että asia on todella näin, että siellä on paljon ihmisen kaltaisia olentoja. Eikä vain vihreitä miehiä. Joo, eikä vaan pieniä vihreitä miehiä. And another interesting point, many of them are actually living among us physically on Earth. Ja mielenkiintoinen pointti on, että niin kuin moni heistä itse asiassa on asumassa elämässä täällä maan päällä. Anyone from outside? I'm serious. I know that you cannot tell, because this is illegal to tell who you are. But I know maybe even here there is someone from outside. Ja tosiaan täälläkin voi olla joku tämmöinen ihmisen kaltainen ET, mutta heille ei ole luvallista ilmoittaa olemassaolostaan. And they told us that they are specifically attracted to the UFO conferences. Ja ne on erityisesti kiinnostuneet justiin tämmöistä tilaisuuksista. Yes. Once one of them, Aneka, told us that the hardest ET to accept is the one that looks like you in the mirror. Ja jos ymmärsin oikein, niin meille on kaikkein vaikeinta niin kuin ymmärtää semmoista ET:tä, joka on justiin meidän näköinen. Anneka oli tämä ilmoitti. Anneka on ilmoittanut tämän informaation. That it would be easier for people to actually accept extraterrestrials if they looked very different. Eli meidän on helpompi niin kuin hyväksyä tämmöinen ET:n olemassaolo, jossa ET näyttää erilaiselta kuin me. So this is one of the important points I want you to take out from this. They are people, physical people. Joo, ja tämä on tärkeä pointti, että meidän täytyy ymmärtää, että ne on ihmisiä. Fyysisiä ihmisiä. Okay, now I will tell you something about Taygetan society. Then I will tell you a little bit about the Federation and why they are here. Ja hän nyt kertoo Taygetan yhteiskunnasta ja tästä federaatiosta ja miksi he ovat täällä. I will also tell you in a very short words why you are here. Ja hän myöskin kertoo, että minkä takia me ollaan täällä. I mean in life in general and on Earth.
Niin, ei pelkästään konferenssissa, vaan päällä, miksi me ollaan tultu elämään täällä. And I'll also mention a few words about the recent disclosures happening in the world, the US government, for example. Ja hän kertoo myös tästä tämän hetken kehityksestä, paljastaa näitä ET-UFO-asioita konferensseissa maailmalla nyt. Because they have a few words to say about that as well. Koska näillä ET-illäkin on näkökanta asiaan. Okay, now a short introduction to their society. Just their society, because there are many societies out there. Ja nyt tosiaan pieni pläjäys heidän yhteiskunnastaan, ilmeisesti puhutaan nyt taiketalaisista. So they have no economy or religion as we know here. This is only terrestrial. Joo, eli niillä ei ilmeisesti rahaa pohjautuvaa eikä uskontoon pohjautuvaa systeemiä ole. They are highly technological and very advanced technologically, but also very spiritual. Joo, eli ne on teknisesti kyllä erittäin edistyneitä, mutta myöskin henkisesti. In fact, metaphysics and spirituality, consciousness, that's one for them. Ja heidän niin kuin henkisyytensä ja tietoisuus ja eikö se ole myöskin teknologia, että ne itse asiassa ne työskentelee yhdessä. They don't have the concept of God. This is something that we have on earth. Heillä ei ole Jumalakäsitystä samalla tavalla kuin meillä on. But they talk about the source. The source. He puhuvat kaiken lähteestä. And they explain how we all are the source. Ja myöskin sanovat sen, että me kaikki ollaan se lähde. And we have detailed videos about this as well. We have detailed videos about this. Hänellä on videoita näistä. They believe, which is not even belief, it's a fact to them, in reincarnation. Ja esimerkiksi reinkarnaatio, se ei ole heille mikään uskon asia, vaan ihan realiteetti. And I say it's a fact because they actually remember their past life. It's a science to them, it's a fact. Ja sillä tavalla se on niin kuin helppoa heille. He muistaa aikaisemmat elämänsä. Se on fakta. Now, as an example of how they merge technology with consciousness, I'll give you one idea they have. Ja siitä, miten tosiaan tietoisuus yhdistää teknologiaan, niin hän antaa yhden esimerkin. The way their ships operate is manipulating frequencies. Ja se, miten heidän aluksensa toimivat, on, että ne manipuloivat taajuuksia. And they do that by wrapping their ships in a toroidal immersion. Ja tosiaan tuota ei osaa kääntää ollenkaan, mutta siinä on sillä tavalla, että aluksen ympärillä on semmoinen kenttä, toroidi-inversiokenttä, eli niin onko se nyt ympyränmuotoinen käänteiskenttä. Mutta tosiaan se on tommoinen sana, että okei, jatketaan tästä. Yes, and because so when they want to travel, they actually just insert the frequency address in the ship. Ja silloin kun he haluaa matkustaa jonnekin, niin he vaan niin kuin asettaa taajuuden siihen kenttään, joka on sen samanlainen sen kohteen kanssa. That's what transports them to that place, because every place is a frequency. It's an address. Ja sillä tavalla he pääsee päämäärään suoraan, koska jokaisella paikalla maailmankaikkeudessa on tietty taajuutensa. So if you know the frequency of any place and any time, ja tosiaan, että jos tiedossa on paikan taajuus ja myöskin sen ajan taajuus, jossa paikka on, you can travel to that place or time by frequency compatibility. Ja asettamalla nämä taajuudet kohdalleen, niin he voivat tosiaan matkustaa sinne saman tien. And this was explained in detail 2 years ago in stellar navigation. Ja pari vuotta sitten luennossa niin tämä selitettiin kohdassa tähtinavigaatio. So they don't travel to the destination, they become that destination. Eli ne ei itse asiassa niin kuin vietä aikaa matkalla siihen kohteeseen, vaan ne on sitten kohteessa saman tien. And they explain in detail time traveling technology, because they can also time travel. Ja he ovat kertoneet yksityiskohtaisesti, että miten ajassa voidaan matkustaa, koska ne todella tekee sitä. They told us that traveling in distance and traveling in time is the same to them. It doesn't present any difficulty. Ja tosiaan heille tämä matkustaminen paikasta toiseen ja ajasta toiseen on ihan sama asia. Because it's all about finding that frequency of the place or the time.
koska kyseessä on vain sen oikean taajuuden löytäminen, paikan taajuus ja ajan taajuus. And they have special teams dedicated to mapping those frequencies, and it's explained in our videos as well, how they do that. Ja heillä on tosiaan omat tiiminsä kartoittamaan sitä, että mistä taajuuksista on kysymys. So now, how does it relate to consciousness? Because I said their technology is related to consciousness. Ja mitenkäs täällä on sitten niin yhteensä tietoisuuden kanssa, koska oli puhe siitä, että tietoisuus ja teknologia pelaa yhteen. So they explain that this is exactly the same way our mind works. Ja ne on kertonut, että tämä on ihan sama asia kuin miten meidän tietoisuus toimii. Because when you want to manifest a certain situation, you need to become a frequency match to that situation. You become that situation. Ja tosiaan, että jos me halutaan joku tietty asia, niin me muodostetaan mielessämme sellainen malli, taajuusmalli, joka tuottaa sen kohteen, jolloin siitä tulee meille todellinen. And what produces the frequency in us, in our mind? Ja kun me tuotetaan tämä taajuus itsessämme, it's our thoughts, our feelings, our beliefs, our perceptions. Monennäköisiä sanoja, mutta tosiaan niin, siinä oli tunteet. Mieli. Okei, Heikki. Our thoughts, feelings, perceptions, beliefs. Hahmotus ja uskomukset. That's why it's very important to guard our thoughts and emotions, because this is what will transport us to this or that the timeline of frequency. Ja sen takia meidän pitäisi olla pikkusen tarkkoja sen kanssa, että mitä me ajatellaan, tunnetaan ja sillä tavalla, koska se kombinaatio vie meidät niihin päämääriin, mihin me... I'm explaining this now in very big summary. Ja hän kertoo sitten tämmöisen suuren yhteenvedon asiasta. Because of lack of time, but we have detailed explanation of this, of how the manifestation works. Miten tämä manifestointi toimii? Ja hän kertoo tosiaan sitä, että miten tämä niin kuin asioiden tekeminen fyysiseksi toimii. And when we made videos about time traveling and their starships, there are people who are like, why are you telling us this? This is not very practical for us. Ja sitten kysymys, että minkä takia ne kertoo meille tuommoista asioista, koska se ei todellakaan ole meille käytännöllinen juttu. And they were very frustrated when they heard that, because for them, how the mind works and their starship works is exactly the same, and people didn't understand that. Ja niitä ottaa vähän päähän, ettei me ymmärretä tuommoisia asioita, koska itse asiassa heille tämä ajatusten toiminta ja sitten miten he aluksensa toimii, niin on hyvästi samanlainen asia. Now, moving on to a different point. Mennäänpä eri asiaan. They are very emotional as people. Ne on aika tunne-ihmisiä. And that is due to the differences in their body, especially in the nervous system. Ja tosiaan, koska heillä on hieman erilainen tämä hermostorakenne, niin heidän emotionaalinen niin kuin, reaktionsa on suurempi. So as a consequence, their emotional range is bigger. Sanoinkin tuo jo. Now, I'm not talking about all the extraterrestrials, it's very important. Just Taygeteans. Ja tosiaan tämä on taygetelaisten juttu, eli tosiaan ne asiat on vähän erilaisia, ei ole välttämättä samanlaisia muilla roduilla. Because there are other races like Andromedans who are considered to be not so emotional. Esimerkiksi tämä rotu andromedalaiset, niin ne ei ole tällä tavalla tunnealieneita. More logical. Ne on loogisia. Now, about their political system, if you are wondering, ja sitten niiden poliittisesta systeemistä. They don't have one as such as we have here. Niillä ei ole samanlainen systeemi kuin täällä. They call it holistic step system. Ne kutsuu sitä holistiseksi niin kuin askelsysteemiksi. Tämä varmaan tarkoittaa hierarkiaa tässä yhteydessä. It's actually based on the Andromedan model. Ja se perustuu andromedalaisten malliin. And it involves councils. They have councils on different levels. Ryhmiä tällaisia. Niin, council. No, niillä on tämmöisiä ryhmiä. Okei. Okay. Yeah. Okay. And those councils include everyone, even children. Ja ihan lapsista lähtien kaikki kuuluu näihin ryhmiin. And it's all voluntary. Kaikki on vapaaehtoista. For example, the major council that rules in Pleiades system
is called Alcyone Council. Ja tosiaan se ryhmä, mikä ohjaa tätä Pleiadien tähtiryhmittymää, niin se on Alcyone-ryhmittymä. They don't have work like we have on Earth. Niin, ne ei raada niin kuin me. Okay. Työskentely. What did you say? My sentence wasn't That was that kind of thing that I use a word that means the same, but it's funny. Okay. Exactly the same, but Okay. a little bit. So they don't have to go to work like we do. It's all voluntary. Jos tekee töitä, niin se on sitten vapaaehtoista. They have access to all resources of the society. Kaikilla on kaikki samat resurssit koko yhteiskunnassa. So everyone can contribute doing anything they want, whatever fulfills and expresses you. Ja jokainen voi tehdä sitä, mikä häntä miellyttää, joka häntä niin kuin toteuttaa, ja se auttaa yhteiskuntaa. Now, I could talk more about this, but we have 3 videos on Taygetan society, even animals. So you can watch that in the channel as well. Joo, että näistäkin voisi puhua, mutta tosiaan, että tuossa nettisivuilla on myöskin 3 videota, jossa on näistä asioista paljon enemmän. Okay, now I will tell you a little bit about this specific crew that we speak to. Ja nyt hän kertoo justiin siitä ryhmästä, jonka kanssa kontaktissa. Yeah, did you finish? I'm just too excited. I feel like you finished and I want to continue. Okay, so now I'll tell you about this specific crew. There are 30 people on board of this ship. Joo, ja tässä aluksessa, mihin ollaan kontaktissa, he ovat kontaktissa, ja se on 30 tyyppiä. I will actually show you what their ship looks like. Ja hän tulee myöskin näyttämään, että miltä tämä alus näyttää. It's not a photo because they are not allowed to show photos. Se ei ole tämmöinen valokuva, koska semmoinen juttu on kielletty, että he antaisivat valokuvan aluksestaan. But it's actually a CGI made by one of them, Athena. Mutta se on tämmöinen tietokoneella tehty kuva, jonka yksi heistä on tehnyt. Athena. Okay. Now their ship is called Toleka. Ja niiden aluksen nimi on Toleka. As I said, they are physical people on board. Physical people. Ja ne on tosiaan fyysisiä olentoja siinä aluksella. Because the so-called 5 density is not a realm of love and light. It's not that 5th density is not a realm of just love and light, like people imagine. Siis 5. dimensio ei ole pelkkää rakkautta ja elämää, mitä se Rakkautta ja substaania. niin, vaan. And they are not angels. Eikä ne ole enkeleitä. No niin. It's very important for them that you understand this point. Ja niille on niin tärkeää, että me ymmärretään, että ne ei ole enkeleitä. Because how will they ever be able to show themselves if we have these types of expectations? Jos meillä on tämmöiset pöhköt odotukset siitä, mitä he näyttää, niin ei me koskaan voida niin kuin oikeasti tavata heitä. We need to reprogram a lot of these ideas. Meidän täytyy ajatella uudestaan monia asioita. They are not androgynous either. Ja ne ei ole mitään niin kuin sukupuolettomia olentoja. They have very specific and defined genders, female, male. Niillä on ihan selkeät sukupuolet, mies ja nainen. Because there's still duality where they are. Koska heidän tasolla on kuitenkin edelleen tämä kaksijakoisuus olemassa. All crew members are volunteers. Kaikki miehistöjäsenet on vapaaehtoisia. No one comes here because they have to. Kenenkään ei ollut pakko tulla. Feeling some sort of a soul commitment like they have to, that's a different story. Feeling that kind of I have to be here on a soul level, for many of them, that's a different story. But it's not an obligation from external source. Joo, eli tosiaan, että jos heillä on tämmöinen sielullinen tehtävä tulla tänne, niin se on sitten eri asia, mutta heidän ei ole fyysisesti pakko tulla tänne. Many of them are pilots. Moni niistä on. They are scientists. Ne on tiedemiehiä. There is a doctor on the ship as well. Siellä on lekuuri. There are historians. Historioitsijoita. Experts in communication. Tiedonvälityksen eksperttejä. Experts in communication, in human languages, in language in general. Ja eri kielten asiantuntijoita. They study human society. Ne tutkii ihmisen yhteiskuntaa. And many of them don't dedicate to just one field. They actually are interested in many fields. Ja tosiaan, että niillä saattaa olla montakin aluetta kiinnostuksen kohteena. Because
their brain actually is not divided into two hemispheres, is one mass. Eli heillä ei ole kahta aivopuoliskoa, vaan se on yksi kokonainen aivo. So they are able to handle different topics at the same time. Eli niiden tämmöinen kyky tehdä monta asiaa yhtä aikaa niin on paljon parempi kuin meillä. They can be talking about highly spiritual things and art, and at the same time about engineering. Eli tosiaan ne voi puhua näistä henkisistä jutuista ja olla samalla hyvin teknisissä töissä. Many of them also are what we call special forces. Jotkut on niin sanotusti erikoisjoukoissa. And this is a men group and also a female group. Ja siinä on miesjoukko ja joukko naisia myöskin. And they actually come down to Earth many times to perform special operations. Ja tosiaan tämmöiset ryhmät voi tulla jopa maan päälle tekemään tiettyjä juttuja. Many of them infiltrate the military. Ja monet niistä tosiaan on mennyt näihin sotilasjoukkoihin tällä maan päällä. And they assist in different operations on Earth. Joo, avustavat sitten eri operaatioissa täällä maan päällä. They will never be able to tell who they are though. Mutta ne ei pysty sanoa. Eivät kerro koskaan, ketä he on. They will always want the humans to take the credit for whatever they accomplished. Joo, ne tosiaan näissä operaatioissa niin järjestävät sen niin, että ihmiset saavat tämän krediitin, mikä se on hyödyn näistä operaatioista, että ei paljastu, että he on mukana. Many of them are also experts in, like I said before, temporal navigation. Ja time jumps. Monet niistä on eksperttejä tässä justiin aikahypyssä. Now, I will show you the images of some of them. And they're actually real photos. So you'll see what they look like, the ones that we talked to. Just few of them. There are some filters. Oh, sorry. Joo, tosiaan hän näyttää kuvia, ihan niin kuin oikeita kuvia näistä muutamasta miehistä jäsenestä. There are some filters on the photos because the photos cannot actually go through as they are because of the Federation regulations. Mutta tosiaan niin... Not yet. Yes. They go through the filters. Joo, eli tosiaan ne kuvat ei ole täsmälleen niin kuin oikeita, koska ne on filterin läpi ajettu sen takia, että federaation säännöt sanoo, että niin kuin ihan täyttä näköisyyttä ei niihin saa laittaa. But it's pretty much what they look like. Ne on hyvin lähellä mitä. Joo. Sanomaan. Okay. No sinä sanoit jo. Ne on tosiaan nämä kuvat. So this is Athena's Varu. This is her. This is exactly what she looks like. Tämä näyttää tarkalleen sellaista, mikä hän on. What? Go ahead. Okay. Cool. Yeah. So you see, if you see a girl like this in a room, you would never imagine that this is an extraterrestrial female. Jos tosiaan tämmöisen neidin näkee, niin siinä ei tule mieleen, että tuo ET. This is also her. Tuossa on kuva samasta neidistä. She's around, from I don't know, 22. Robert, ella es como 22 años. Se on pikkusen, 22 suurin piirtein. This crew is very young. Nämä on nuoria tyyppiä kaikki. And that's usually because it's usually the young Taygetean society members who are idealistic and they search for adventure and they want to participate in this. Ja sen takia ne, jotka on täällä, on nuoria, koska nuorilla on tämmöistä idealismia ja intoa lähteä uusiin seikkailuihin. Now, another contact that we have, right now we talk to her mostly, and then to a girl, 11-year-old girl, who is called Yaskis Varu. Joo, sitten on vielä toinenkin henkilö, joka kanssa on monesti kontaktia, ja tosiaan tämä oli... Mikä se oli? Nuoren oli 11-vuotias. This is who we talk to. She's 11, but... Joo, tämä on 11-vuotias, tämä on nuori koko porukasta. But she's basically the mastermind of the ship. Mutta se on kuitenkin semmoinen, millä on niinku suurin rooli koko aluksessa. She has the memory of multiple past lives. Hänellä on muistikuvat monesta aiemmasta elämästä. And accumulative knowledge and wisdom of all she learned
through the past lives. Ja kaikkien näiden aiempien elämien tiedot ja kokemukset on tosiaan hänellä tallella. This is her smiling. Yaski. Yaski's one, yes. Jassi Varu. So these two females are the ones that we talk to right now. Ja nämä kaksi neitiä, joiden kanssa tosiaan nämä kontaktit on tällä hetkellä menossa. We also talk to others. On ollut myös kontaktia muihin. One of them was a pilot, a man. Ja siinä on tosiaan tämä aluksen kuski, joka on mieshenkilö. I actually have his picture too, but I forgot to save it. Joo, tosiaan tämä miehen... Oh yeah, I have it. It's on the website because it's here. Miehenkin kuva kohta varmaan näkyy. You can see it here. This is them too. So this is a man, okay? He's called Dorkale. And there are others there. Siellä on pilotin kuva myöskin. Up there, yes. Yeah, it's also the filtered image, but... Ylhäällä oikealla on se kuskin kuva. Okay, so now that you know what they look like, nyt kun tiedätte, että tuollaiset ne näyttää. Yeah. Now, some people ask how were we created here on Earth? Ja nyt monet meistä ihmettelee, että mitenkäs meidät on luotu tänne maan päälle. And they explain to us that the human model has always existed in the universe. Ja tosiaan he ovat kertoneet, että tämä ihmisen malli on aina ollut olemassa universumissa. And they explain that on Earth we only understand two options: science, evolution, or creationism. Ja tosiaan, että maapallolla ajatellaan yleisesti, että me ollaan täällä kahta kautta, että evoluutio on meidät tehnyt tai sitten meidät on luotu suoraan tämmöiseksi. But they explain there is actually a third option. Mutta on olemassa kolmas vaihtoehto. And I have a sentence, a quote here, if you want to see this. I'm going to read this in English. People do not understand a third option, a more complicated option, which has to do with the creative intention or manifestation of every consciousness that wishes to intentionally enter a physical world because of the experience that this would give it. Shit. No niin. And they do not understand the third option. Joo. Eli ihmiset ei ymmärrä kolmatta vaihtoehtoa, joka on monimutkaisempi. Ja sillä on tekemistä sen kanssa, että jokainen tietoisuus, joka haluaa tulla tänne fyysiseen maailmaan, niin se pystyy luomaan tämän kehon ja kokemuksen tässä maailmassa. Eli tosiaan tämä tietoisuus itse luo sen ulkomuotonsa tähän maailmaan. In a few words, it's basically a manifestation of the etheric intention. Eli se idea, pyrkimys sillä tietoisuudella, joka tänne maapallolle tulee, niin se luo tämän kehon. So the human form was not created on Earth. Eli tätä muotoa ei ollut kehitetty tänne maapallolle. The human form, human body was not created on Earth. Joo, nyt mä ymmärrän. Eli tosiaan, että tämä maapallo ei päätä sitä ihmisen muotoa, vaan tämä tietoisuus, joka tosiaan tulee maapallolle, niin se luo tämän kehon. Because I know that there are those beliefs that we have been genetically engineered on Earth. Tosiaan, koska sellainen käsitys on, että meidät on geneettisesti tehty, manipuloitu tämä ihmisen muoto tähän maailmaan. And even though there were genetic experiments in the past, yes, there were. Vaikka tämmöisiä kokeita on aikoinaan kyllä tehtykin. But we couldn't have been created on Earth because the humans exist in space as well, like them. Mutta meitä ei ole sillä tavalla luotu vain tänne maan päälle geneettisesti, koska itse asiassa tämä tietoisuus on ihan lähtökohtaisesti maapallon ulkopuolelta tullut. And we were not created by God either. Ja Jumala ei ole meitä luonut. It's not creationism. So it's a manifestation, like I said in that quote. Joo, eli tosiaan kysymyksessä on tämä, että tietoisuus luo sen kehonsa tänne. Okay, before I continue with the interesting facts, fun facts and information, I will give you a surprise. Ja nyt tosiaan tulee tämmöinen pikku ylläri. Okay. And
And the surprise is that it is not just us actually making the videos right now. Ja se yllätys on se, että itse asiassa ei ole pelkästään me, jotka tehdään näitä videoita, eli he. But in December last year, Mutta tosiaan joulukuussa viime vuonna one of them called Maris Varu on yksi heistä. She's only 15 years old. Joo, se on vaan 15-kesäinen. But also with a lot of information, knowledge and wisdom. Mutta se on kanssa aika nerotyyppi. She started making her own videos. Se on alkanut tehdä omia videoita. I know, it sounds crazy. The extraterrestrial person on YouTube. But it's true. Joo, se kuulostaa, mutta siellä on ET tekemässä videoita internettiin. She always says, for those who have eyes to see, take it or leave it. Joo, ja se sanoo, että uskokaa tai älkää. And this is her. Ja tossa on se neitin kuva. And this is Maris Varu. Maris Varu. She makes daily videos in her channel. Se päivittäin tekee videoita directly from the ship. Sieltä omasta aluksestaan käsin. One of those videos is in Spanish, the other one is in English. Ja videonsa on englanniksi ja espanjaksi. And her channel, you have to check it out. It's called Zvaru Oficial. Tosiaan tässä on hänen tämä kanavansa internetissä, että pistäkääpä ylös. Zvaru Official. This is her channel. Now, she writes all this information herself and she makes this video, so there's even less intervention here. Joo, eli tosiaan paitsi se tekee videot itse, niin se myöskin tekee ne kirjoitukset sinne. Eli tosiaan tässä ei ole minkäännäköistä ihmisen väliintuloa. In fact, there is zero intervention here. This is all made by the extraterrestrial person. Joo, tämä PT on tehnyt sen kaiken, mitä tällä nettisivulla löytyy. She started about 7 months ago and it's every day. Ja se on aloittanut 7 kuukautta sitten ja joka päivä tulee uutta materiaalia. She has a lot of knowledge about the astral world, so that's what she was talking about in the last videos. Ja tosiaan tästä astraalimaailmasta hänellä on nimenomaan paljon tietoa ja siitä hän on nyt tehnyt viimeisimpiä videoita. Okay, and now another surprise. Toinen ylläri. Now, apart from Mari, we also have another crew member who also at the same time, more or less, started making his and her own videos, because it's a couple. Ja tosiaan niin on sitten vielä toinenkin, joka tekee näitä videoita, on alkanut tekemään videoita nettiin. And now, it is called Zael. Okay, this is a Taygetean man, and he makes videos with his girlfriend. Joo, ja tosiaan tämä Zael-niminen miespuolinen. Yeah. His videos are not every day and a bit different from Mari's, but also very, very empowering and interesting. Ja tosiaan se on kyseessä itse asiassa aviopari, että siinä molemmat tekee videoita nettiin ja niillä on vähän eri tyyli, että tämä Zaelilla on tämmöinen mikä se oli, voimaa antava vaikutus näissä videoissa. Their channel is not so much about giving technology or extraterrestrial details. It's more about empowering the starseeds and psychology. Ja tosiaan nämä ei niinkään keskity teknologiaan ja semmoisiin asioihin, vaan tosiaan tähän henkisiin asioihin ja näihin henkisiin tai niihin ET-sieluihin, jotka on maan päällä. So you have a lot to study. Eli on aika paljon opiskeltavaa näissä asioissa. Okay, moving on to the next point. Time goes very fast, amazingly. Now I want to show you their ship. Ja nyt sitten niiden alukseen. As I said, it's called Toleka, and it's not the photograph, it's a CGI made by Asina Zvaru. Ja tosiaan, niin kuin oli aiemmin puhetta, että se ei ole valokuva, vaan se on tämmöinen tietokoneella tehty grafiikka, jossa Athena Zvaru on tehnyt tämän kuvan. This is what it looks like. If you turn off the light, it'll be better. So this is actually one of the ships right there that you see in the sky. Ja tuo on tosiaan yksi näistä aluksista, jonka mekin voitaisiin nähdä taivaalla. This ship is in low orbit or high orbit, depending on the task. Ja tosiaan, miten korkealla se maanpinnasta on, se riippuu siitä, että minkä näköinen jopi silloin justiin meneillään. But very often they are only at 500 kilometers above us.
mutta usein noin 500 kilsan korkuudella. They are usually rotating, not stationary. Eli tosiaan, että ne pyörii. Niin, ei se on eri asia. Rotating on eri asia kuin orbiting. It's about 2 kilometers long. Joo, eli tosiaan se niin kuin pyörii kiertorajalla ja se on 2 kilometriä pitkä. And here you can see the dimensions, how big it is. Ja siinä kuvassa on tosiaan nämä mitat. This was done by her, by Athena's Varu on the ship. Ja tämä Athenas Varu-niminen henkilö siinä itse aluksessa on tosiaan tehnyt tämän piirroksen. Yeah. Their main section where they operate is of course here. Ja tuossa etuosassa, minkä hän näyttää, niin se on se... Do you see these? Do you see these? These are actually a little round, those typical UFOs. They are like lifeboats to them. Joo, eli tuolla etuosassa tämä miehistö enimmäkseen on jo nuo vaaleimmat täplät tuolla yläreunassa pitkin. Just like you have on the ship. Ja ne on niitä ufoja, pienempiä ufoja, joilla ne tosiaan pystyy... Vähän niin kuin pelastusveneitä. Niin, pystyvät tosiaan kanssa liikkumaan. But just so you know, those round discs that everybody is so familiar with, they are not actually used that much. They are not the most common craft. Eli tosiaan nämä pienemmät kabineet, niin ne itse asiassa ei ole mikään yleinen UFO täällä maan päälle tullut. I have about 1 hour video dedicated just to the ship, where it explains exactly what's in this ship, what's where, description of it. Joo, ja hänellä on noin tunnin video nettipaikalla, joka tosiaan kertoo siitä, että mitä tuolla aluksessa tapahtuu. They also have smaller size fighter ships. They're about 90 meters long. Niillä on myös hävittäjätyyppisiä pienempiä aluksia, jotka on noin 19 metriä pitkiä. So just remember that those UFOs, those flying discs, that's also another myth. They do exist, but they are not that common. Ja tosiaan nämä UFOt, mistä me puhutaan, niin itse asiassa se on jollain tavalla myytti sillä tavalla, että ne ei ole ollenkaan niin yleisiä. They are very impractical for them. Ne ei oikein tykkää käyttää niitä. They even said they look cute, but they are not practical for us. Käytännöllisiä. Niin, ne ei ole käytännöllisiä heille. And it's to do with the gravity something. I don't remember that they use only one specific type of propulsion, and it actually could be dangerous to fly those. Ja tosiaan näillä pienemmillä ufoilla on vain yhden tyyppinen niin kuin työntösysteemi ja gravitaatioon liittyvä. Anti-gravity. They use anti-gravity? Sí, antigravedad porque lanzan un fogonazo y caen abajo. Ellos usan antigravedad, no usan. Ellos usan antigravedad, plasma y okay. compatibilidad. Yeah, see, I am not a technical person, so I'm always confused about these details. We have, again, information about what kind of plasma engines they use and engines and all that. Jos mä sanon, ilmeisestikin tässä on sellainen juttu, on mulla oma mikrofonikin täällä, mutta noista voimalähteistä se, että siellä on mun käsittääkseni 3 tyyppisiä voimalähteitä. Ja näissä pienissä aluksissa käytetään tällaista pyöriviä magneettikenttiä. Ja se on sellainen yleisin, mitä monet ET-ryhmät käyttää. Sitten nämä plasmakäyttöiset on paljon kehittyneempiä ja nämä on vähän turvattomia, jossa nämä vastakkain pyörivät magneettikentät, niissä ne voidaan ampua vaikka alas. Se turvasysteemi, turvakenttä siinä ympärillä ei ole tarpeeksi voimakas, mutta näissä plasmasysteemeissä se on tosi voimakas. Ne estää sitten tällaiset ampumiset, mitä on tapahtunut maapallollakin. Okay. About every of these subjects I could make a lecture in itself, but I have to continue. Joo, eli jokaista näistä asioista, mistä me puhuttiin, niistä voisi pitää ihan luennon sinänsä, mutta nyt täytyy mennä eteenpäin. This is also a CGI, I think, made by them. Okay, this is Viera, Andromedan ship. Varu. Okay. Yeah, so this is Andromedan ship. I'm only showing you as an example of other type of ship that exists. Ja tässä on toisen tyyppinen Andromeda-tyyppinen alus. Joo. And that one is huge. It's like a city. Joo, tämä on ihan kaupanjoukkoinen, ihan mahdottoman kokoinen. Because Andromedans actually live on their ships. Koska nämä andromedalaiset, joiden nämä alustana on, niin ne elää siellä. Now I'll show you just for fun a small trailer that I did. I have this new series, Interstellar Life.
Interstellar Life, new series of videos. No, hänellä on semmoinenkin video, mikä kuvaa tätä. Haluan näyttää sen. You want to show it now? Yeah, it's just a 1 minute trailer. Tällaista tähtien välisestä elämästä. And I made a trailer for the series, just a fun fact. Se on tällainen traileri. Se on tämmöinen pikkuinen video, etukäteisvideo tähtien välisestä elämisestä. Aluksessa varmaankin. In this series, I talk about the ships and their life on the ships. Ja hän on tekemässä sarjan asioista ja se kertoo, että mitä noissa aluksissa on. This is how their ships look like. Ton näköinen. Not discs. Niin, ei ole siis levy tai pyörä. Because there's going to be like 15 videos in this series, I only made 3 so far. Ja tosiaan sen sarjasta tulee olemaan 15 osaa, mutta hän on tehty 2 vaan tähän asti. 3. The images that you saw were CGI, were not real. Joo, ja tietenkin nämä oli tietokoneella tehtyjä kuvia, ei oikeita. Okay, let's continue. I don't know if I'll be able to cover everything. Now, Jatketaan. Important fact, fun fact, Earth is not flat. No, ensimmäinen tämmöinen paljastus, että maapallo ei ole suinkaan pannukakku. It's a psyop, they told us specifically. Selkeä. Psyop, psychological operation. False, a lie. Joo, tosiaan se pannukakkumaa on tämmöinen psykologinen operaatio. Eli virhe, väärin. Joo, väärennösvirhe. Okay. So I do understand that NASA lies and we shouldn't trust NASA, and that's truth, yes. Ja tosiaan niin semmoinen asia, että NASA valehtelee näistä asioista, ei pidä uskoa kaikkeen. But it doesn't mean it lies in everything. Mutta se ei valehtele kaikista asioista. I could go again on the subject, Robert could go on the subject, he gets very angry about the subject in Spanish, but I don't have time about the flat earth. Joo, ja tosiaan niin tämmöistä asioista saa olla tosissaan vihoissa, että väitetään pannukakkumaa olevan olemassa, mutta ei puhuta sitä nyt se enemmän. They are more interested in important things to talk about. On tärkeimpiä asioita, mistä voi puhua. Okay, one of the topics I want to talk about is why they are here. Ja tärkeä juttu, miksi nämä on täällä? Now, the reasons are numerous. On monta syytä. And some of these reasons are common among the races, and some reasons will be more personal according to the race. Ja tosiaan, että paitsi näillä roduilla, jotka tulee tänne, niillä on yhteisiä syitä olla täällä, mutta niillä on myös aivan omiansa. But basically, their presence has been ongoing throughout our history. Ja tosiaan näiden rotujen läsnäolo tällä maapallolla, niin se on ollut läpi historian. And they are not aliens. I really don't like that term. Ja ne ei ole mitään alieneita sillä tavalla, hän ei tykkää siitä termistä. And they don't either, because it has that negative association. We just call them extraterrestrial people. Ja tosiaan oli vähän pitkä lause, mutta me vaan kutsutaan niitä ET-henkilöiksi. Niin ne haluaa, että ei heitä kutsuta alieniksi, vaan extraterrestrial, siis maapallon ulkopuoliseksi. Ja ne ei tykkää sitä, että heitä alieniksi kutsutaan. Sehän on niin kuin tuollainen vieras. Tarkoittaa vierasta. No niin. Okay, I explain a little bit more than. Okay, good. Thank you. So, among all these humongous reasons, many reasons. Joo, kaikkien näiden mahdottoman monien syytteiden joukossa. Many of them are here to learn, to observe. Monet heistä on täällä oppiakseen ja tutkijakseen. To assist humanity, but never taking a credit. Eivät ainakaan koskaan halua ottaa minkäänlaista hyötyä siitä, että he ovat täällä. And they do assist, because sometimes people say, why are they not helping?
Ja tosiaan ihmiset monesti kysyy, että miksi ne ei auta meitä. They do, but behind the curtains. Ne kyllä tekee sen, mutta ei mitenkään avoimesti. And it's designed this way. Ja tällä tavalla se koko homma on suunniteltu. Also many reasons for that. Siihenkin on monta syytä. They're also here to monitor their race members, their starseeds, you. Ja ne on monitoroimassa, siis katsomassa myöskin niitä ihmisiä, jotka on oikeasti starseed, eli alien sieluja, jotka on tullut elämään maan päällä ihmisenä. Niin sanottuja tähteläisiä. Usually each race monitors their starseed. Usually. Each race monitors theirs. Niin he kai ymmärsin, että he niin kuin monitoroi näitä tai seuraa näitä tähteläisiä, joita kutsutaan englanniksi Starseeds. Joo, ja tosiaan, että nämä on niitä ET-lähtöisiä sieluja, jotka tulee maan päälle elämään ihmisinä. Okay, let's explain what a starseed is. Hän nyt kertoo, mitä nämä Starseed-tähteläiset on. It's basically an extraterrestrial person who is using a human body. Se on pääsääntöisesti ET, joka on ihmisen kehossa. Through technology, so-called immersion process. Ja tämä voidaan toteuttaa esimerkiksi immersiolla, joka on tämmöinen teknologinen prosessi siirtyä ihmiskehoon. Or through a natural incarnation process. Tai sitten tämä inkarnaation kautta syntyä niin kuin normaali ihminen. So it is a person who has evolved outside Earth. Se on henkilö, joka on itse asiassa kehittynyt maapallon ulkopuolella. And now has entered a human cycle for a variety of reasons. Joka nyt on tosiaan tullut tähän ihmisen kokemukseen, ja siihen on eri syitä. So their beliefs and perceptions and feelings are more rooted in stellar ideas. Ja tosiaan, että heidän niin uskomukset ja mitä hän muita sanoja siinä on, että ne suuntautuu enemmän tähän maapallon ulkopuoliseen maailmaan. And other humans, we are all starseeds, but other humans that we don't call starseeds are those who have lived here through many incarnations and their ideas are more attached to Earth. Ja nämä muut sielut, jotka täällä maan päällä on, jotka on ollut monia reinkarnaatioita täällä, niin heidän näkökulma on enemmän tämmöinen maanpäällisiin asioihin suuntautuva. Ja he eivät ole ET:tä. Now, another reason why they are here is because they are very linked with Earth and its history and its people. Ja tosiaan nämä tähteläiset, niin ne on täällä, koska heillä on yhteys, kontakti tähän maapallon historiaan. Ja many Earth people are them. Ja tosiaan näitä tämmöisiä tähteläisiä on paljon. Very enigmatic. Yeah, I know. Are them, meaning their variants, their past, future variants, for example. No, tällaisia, mä ymmärsin, että tällaisia variaatioita menneisyydestä tulevaisuudesta. Oliko näin? Their families, their friends. Joo. On niin kuin perheitä ja ystäviä. And many of them are what they called step downs. So the physical being, like I said in the beginning, mingling with the human society. Step downs. Physical. One. Yeah, and many of them are physical step downs here on Earth. Eli monet näistä on tällaisia fyysisiä, hän käytti sanaa step down, mikä siinä olisi hyvä suomenkielinen sana. Tulokkaita sanotaan nyt vaikkapa näin. It's a physical extraterrestrial stepping down from the ship. Eli tällaisia siis ihan fyysisiä ET:tä, jotka tulee tänne maapalloon. They also monitor cabal operations on Earth and what goes on Earth. Joo, ne myöskin on monitoroimassa täällä Cabal-nimisen organisaation toimintaa. And they basically manage, now I'm not talking just about Taygeteans, but about general conglomerate of extraterrestrial races. They are here to manage Earth's affairs. No, loppuun oli ainakin, että he niin kuin järjestelee tällä maapallon asioita, mutta alku meni mulla kyllä vähän ohi. Okay. And this goes into the topic of the Galactic Federation. Ja kysymyksessä on Galaktisen federaation operaatio. Except for these reasons that I mentioned, there are many other reasons. Personal, racial reasons, specific race has different reasons.
Ja tosiaan paitsi Galaktisen Federaation operaatio, että se olisi syynä tosiaan olla täällä, niin heillä on myöskin hyvin monennäköisiä omia erityisiä syitään tulla tänne. But now I do want to mention something about the Federation and how they manage the Earth's affairs. Ja nyt hän kertoo federaatiosta, kuinka he vaikuttaa maapallon asioihin. Because the Galactic Federation is reality. They exist. Galaktinen Federaatio on tosiasia, ne on olemassa. They refer to them as Galactic Federation, United Federation of Planets. Eli ne on niin kuin tällainen yhdistyneiden planeettakuntien federaatio, yhdistelmä, siis kokonaan. Se on se, niin kuin se oikea termi. United Planets Federation. Yeah, okay. Now, to understand the topic of federation, we have 30 videos just in the federation playlist. Ja tosiaan tästä federaatioasioista ei löytyy 30 videoa nettipaikalta. Because the topic is so complex. Koska tämä asia on niin monimutkainen laaja. It is not just federation of love and light. Love and light. Love and light. Eli tuossa, että ne ei ole vaan tällaisia love and light, rakkauselämä juttuja, vaan se on tosi komplisoitu juttu. Onko federaatiolla rakkauselämä? No näköjään. That federation... Federaatiohan on militaariporukka. Siis ne suojelee. No niin, that federation of love and light that many refer to, it's actually from higher densities. Ja tosiaan tämä federaatio, josta näin puhutaan, niin se on itse asiassa korkeimpien dimensioiden organisaatio. But this federation here to do the Earth affairs is full of politics, is full of government, is full of conflict. Ja tosiaan se federaatio, miten se maan päällä pelaa, niin siinä on kysymys politiikasta ja konflikteista ja sitten oli joku kolmas sana. Conflict, interests. Interest. Joku kiinnostus. Kiinnostuksen kohteet. Interest. Okay. And Marisvaru also explains a lot about the federation. Ja yksi näistä neiteistä Svaru, Marisvaru on puhunut näistä asioista. So now, before I explain a little bit about the Federation, I want to explain how they view the Earth matrix here. Ja kun puhutaan federaatiosta lisää, niin ensin sitä, että kuinka he näkevät tämän maapallon tilanteen. Because this matrix extends into space. Nyt mä varmaan käänsin väärin tämän edellisen, tämä maapallon matriisi, eli matrix. Eli tämä on niin kuin tämmöinen illusorinen maailma. Joo, niin tosiaan, että tämän sorttinen tilanne ei pelkästään käsittele maapalloa, vaan ulottuu myös maapallon ulkopuolella. Okay, one way to explain what the matrix is, what they mean by matrix here, is this. Ja tosiaan yksi tapa selittää, että miten ne näkee tämän maapallon matrixin, eli niin, on tämä, mikä he esittää. It's a system of beliefs and agreements socially accepted on Earth. It's a system. I have this here. It's a system of beliefs and agreements. Joo, tämä matriksi, minkä he näkee täällä maapallon olevan, niin se on tämmöinen systeemi uskomuksia ja sopimuksia. Ja useimmiten nämä... Okay. So, system of beliefs and agreements, mostly false, and that doesn't reflect the outside reality, and that forms the terrestrial matrix. Ja pikkusen palaa, eli tämä on tosiaan uskomusten ja sopimusten matrix, eli tämmöinen keinotekoinen järjestelmä, joka on enimmäkseen valheellisella pohjalla, ja se ei itse asiassa esitä sitä ulkopuolella olevaa oikeaa realiteettia. Ja tämä väärä realiteetti muodostaa tämän maanpäälisen matrixin. Did you explain all of it? Yes. Oh, okay, then I will read it in English. Until that. Oh, until that? Okay. And so now, this set of beliefs, mostly false, they are imposed by human and non-human entities called Earth controllers. Ja tosiaan tämä maapallon matriisi, niin se on niin kuin laitettu meidän
vaivoiksi myöskin ihmisten ja ei-ihmisten tekemisten kautta. Näitä henkilöitä kutsutaan maapallon kontrolloijiksi. And those Earth controllers do not allow the expansion of consciousness that would be necessary to understand the concepts that are outside of what they want for the people. Ja nämä maapallon kontrolloijat, jotka siis oli paitsi ihmisiä ja myöskin heeteitä, niin he eivät niin kuin anna mahdollisuutta siihen, että tämä ihmisen tietoisuus laajenisi siihen mittaan, että me ymmärrettäisiin nämä konseptit ja totuudet, mitkä on tämän matriksin ulkopuolella. Ne ei halua, että ne haluaa vain sitä, mitä he itse haluavat. And what they want, because I said they don't want the expansion of consciousness beyond what they want. What they want is the control and exploitation of the population. And they achieve this through many, many agendas. And we talk about these agendas on our channel as well. Ja tosiaan mitä nämä kontrolloijat haluaa. He haluaa toki kontrolloida ja myöskin käyttää hyväksi tätä ihmisen populaatiota. Ja tosiaan niillä on monta konstia saada tämä aikaiseksi. Okay. Now, this matrix, some of this matrix actually extends into space, into the Galactic Federation. Ja tosiaan tämä maapallon matrix, eli tämä keinotekoinen määräsysteemi, se itse asiassa ulottuu myöskin maapallon ulkopuolelle. Now I want to read this too if you want to see this. Sorry. This is what one of them, actually Marisvaru, said about this. She says this: there is more matrix as it is known, but in space. Ja tosiaan niin kuin, tämä matrix, keinotekoinen todellisuus, niin sitä on enemmän kuin on tiedossa. Sitä on enemmänkin, mutta se on avaruudessa. Okay. Ulottuu siis avaruuteen saakka. Okay. So in the same way as there is a government here, above there is one below. So we are a reflection of each other in a way. Ja tosiaan tämä hallintasysteemi on siellä myöskin avaruudessa samanlainen kuin se on meillä täällä maan päällä. And they are using the same strategies of control and suppression of information. Ja tosiaan samat strategiat on käytössä sekä siellä että täällä kontrolloimiseen ja informaation rajoittamiseen. So that government, the Galactic Federation in space, it acts very much like the government here on Earth. It regulates the cultures. Ja tämä avaruudellinen hallintosysteemi, se itse asiassa on hyvin samanlainen kuin mitä täällä maan päällä on. Reguloi. Joka niin kuin hallitsee kulttuuria samalla tavalla kuin maapallon hallitukset hallitsee kansoja. Ja, eli säätelee, reguloi näitä. Okei, sääntelee. And Earth is not an independent planet in itself. It's under heavy supervision of the Galactic Federation. Eli maapallo ei ole mikään itsenäinen planeetta, vaan se on tosiaan näiden hallintosysteemien alainen ja säännelty. It is heavily regulated. Se on säännelty. Within the Federation space control. Tämä federaation kontrollin kautta. And under constant scrutiny. Ja myöskin koko ajan sitä tarkastellaan, että miten tämä homma toimii. And it is the Galactic Federation that is the government above and beyond all governments on Earth. Ja tosiaan tämä Galaktinen Federaatio on oikeastaan kaikkien maapallon hallintosysteemien takapiru. You know the pyramid and the power structures? It's not here. The pyramid and the power structures. Joo, pyramidit ja hallintorakenteet. So, on top of all, beyond all the secret societies and Illuminati. Ja tosiaan kaikkien näiden salaisten organisaatioiden Illuminaatin takana on Galaktinen Federaatio. There is a Galactic Federation on top of it all. And they are hidden. No one knows. Mutta tosiaan, että tämä federaatio piiloutuu sitä, se ei ole niin kuin julkisesti esillä. And they have absolute power of this quadrant in space. Ja heillä on täydellinen hallinta tähän osaan avaruutta. So there will never be, there will not be any invasion. Ne ei tarvitse mitään invaasiota, eli hyökkäystä tänne. Because they control the space. They will not allow any invasion. They are not bad. Sorry, yhtään siinä väärin. Tänne ei koskaan tule mitään EDtä hyökkäämään maapallolle, koska tämä federaatio estää sen. Okay. The way I'm talking about the federation might make you feel I think they are bad. Ja niin kuin hän puhuu federaatiosta, niin he kuulostaa vähän niin kuin, että ne olisi paskoja tyyppejä. It's not that they are really negative, it's rather, it's a matter of perspectives here.
Ne ei oikeastaan ole negatiivisia, kysymys on perspektiivistä. In many ways they do care about what's going on here. Kyllä ne kuitenkin välittää, mitä täällä tapahtuu. And they do protect from many things. Ja ne todella suojelee maapalloa monilta asioilta. But they are also, as Taygeteans say, criminally permissive when it comes to other matters and events happening on Earth. Mutta ne on myöskin paikoitellen erittäin sallivia myös joihinkin erittäin huonoihin juttuihin, mitä täällä sattuu. Because Taygeteans are also part of the Federation. Taygetalaiset on itse asiassa osa federaatiota. But they don't agree with a lot of way how the Earth is managed by the Federation. Mutta taiketalaisilla on myöskin eri mielipiteitä siitä, että miten tämä maapalloa hallitaan. So as you see, it's not as black and white. Tämä ei ole niin mustavalkoista kuin luulisi. There are a lot of disagreements. It reflects on Earth. On tosiaan tämmöisiä erilaisia mielipiteitä ja tämä konflikti myöskin vaikuttaa maapallon tilanteeseen. But I don't want to blame them either. Ja tosiaan hän itse tosiaan Gosiakaan ei myöskään syytä näitä. Because a lot of what goes on there is also a reflection of what's happening here. Koska paljon siitä, mitä siellä tapahtuu, myöskin johtuu siitä, mitä täällä tapahtuu. Now, I don't know where to take this because it's been 1 hour and a half and I have other topics to discuss, but I didn't have time. I wanted to tell you about the disclosure, what they have to say, why we are here. Do you want to Continue, but it's up to you. we have time because you're the Yes. last one. Well, if anybody is tired, I will take. You want to take a break? Jaksatteko, kun jatketaan eteenpäin tästä. Gosia on valmis kyllä menemään eteenpäin, koska aikaa meillä, tämä varattu aika loppuu, mutta mitään toimintaahan meillä ei ole tämän jälkeen, paitsi yksi yllätysohjelmasta tullaan sitten kertomaan tällainen tapahtuma, mutta sitten tämän esityksen lopussa. Se tapahtuu noin 10 aikaan sitten. Mutta I want to mention just about the disclosure. Like there are a lot of ET disclosures in the news. Like what they have to say about this and why you are here in life. Joo, haluatteko kuulla tästä disclosure-ohjelmasta, eli tällaista paljastusohjelmasta? Hän haluaisi kertoa siitä. Joo, go ahead. Yes. I continue? Yes, No sure. bathroom? Okay. Okay. I'll try to be brief. This is not the sentences. You don't have to. Yeah. If you want to put the light on, it's okay too. Yes, I don't know. let's see. Okay, so now there is some news going on. I mean, there's information in the news, official news, on TV, talking about the disclosures, the US government, and stuff like that. Joo, nyt on tosiaan justiin tällä erää on menossa mediassa, televisiossa paljon informaatiota siitä, että niin kun on paljastukset menossa, disclosure. And they are very specific about this topic. Ja näillä on kyllä, ET:llä on kovasti mielipiteitä nyt tästä asiasta. You might have and you will have your own opinion about this, and it's okay. They actually always encourage people to have their opinions. Joo, eli meillä nyt on tietysti omat mielipiteet siitä näistä asioista ja he niin kuin, on sitä mieltä, että ihmisillä toki saa olla omia mielipiteitä. But they actually tell us that people on Earth rely too much on authorities to tell them the truth. Mutta näiden taikataleiden mielestä niin kuin, kuitenkin maapallolla ihmiset yleensä luottaa liikaa hallintosysteemiin. It's like a very heavy program in our mind that if it comes from the official source, it must be true. Ja me on tosiaan aika paljon kasvettu siihen, että jos tämä informaatio tulee korkeammalta tasolta, niin meidän tulisi uskoa siihen. And people are also programmed to believe that the governments have their best interest in mind. Ja ihmiset luulee, että tällaisilla hallintosysteemeillä on meidän muiden ihmisten niin kuin, etu mielessään. And even so-called awakened, not so-called, awakened people also kind of are looking for the official disclosures to validate them. Ja myöskin tämmöiset valistuneet, valaistuneet ihmiset, ne jotenkin luulee, että hallitus toimii heidän puolellaan. And they said it's understandable because we have always been ridiculed and it's been not easy for us who believe in UFOs and all that. Ja tosiaan etet kyllä ymmärtää tämän ongelman, mikä meillä on. We were always called conspiranoids.
Joo, eli tämmöiset tosiaan valastuneet ihmiset, mitä he ajattelee, että on tämmöisiä konspiratoriteorioita. So they say they understand that even awakened people look for that validation. Ja tosiaan nämä eteet ei ihmettele sitä, että me niinku toivotaan viralliselta taholta jotain vahvistusta näihin asioihin. But the truth is that the governments are the greatest set of conspiracies that exist. Mutta tosiaan, että hallitukset itse asiassa on niitä, jotka aikaansaa näitä konspiratorioita. Ja ne ovat vielä pahimpia siinä. Niin. And it operates by onion, like onion layers. There are just layer and layer of conspiracies and lies in the government. Ja hallintosysteemi on tehty sillä tavalla, että siinä on niin kerroksen päällä tämmöistä disinformaatiota. Niin, ja ne on vähän niin kuin sipuli on tällaisia kerroksia. Eli ylempi kerros ei tiedä, mitä alempi teki ja toisinpäin, vai miten se on? So they don't want us to trust anything that comes from official sources. Eli tosiaan nämä eteen tykkää, että meidän ei pidä luottaa näihin virallisiin tahoihin ollenkaan. The governments must control the extraterrestrial stories. Ja nämä hallitukset haluaa kontrolloida sitä informaatiota, mitä Because on. if the truth comes out, and it is coming out, it is going to be the greatest game changer of all. Tosiaan, jos tämä ET-informaatiopaljastus tulee niin kuin julkiseksi ja semmoinen kehitys on meneillään, niin hyvin moni asia maailmassa muuttuu. And so many ET stories are coming out. The information is coming to the light. People are awakening to that. Ja tosiaan nyt yhä edellisessä määrin näitä ET-asioita tulee esille. Ihmiset alkaa niin kuin huomaamaan näitä juttuja. So they must react. Joten heidän täytyy reagoida tarkoittamaan ET:itä. And they do that by throwing in their own disclosures with experts. They confuse people. Joo, mä käänsin väärin. Eli se on hallitukset, jotka niin kuin, haluaa sitten tuoda niin kuin nämä omat paljastukset omilla agendoillaan esiin. What was the last sentence? They do that. They react to all these ET stories by throwing in their own disclosure stories, because they must control the scene. Joo, eli tosiaan tämä paljastus, eli tällä tavalla se on tapahtumassa, mutta nämä hallitukset haluaa tehdä sen omalla tavallaan, että ne haluaa hallita, miten tämä asia tapahtuu. Ja tuovat omia teorioitaan. Nimenomaan tämä hallitusporukka. Okay. So, so-called controlled opposition. Eli tämä on niin kuin kontrolloitu oppositio sille oikealle paljastusasiaan. Basically what they told us is the more official something is, less credible it will be. Ja tosiaan nämä eteet kertoo, että mitä julkisempi. The more official something is, less credible. Joo, että tosiaan, että mitä virallisemmalta taholta nämä paljastukset tulee, niin sitä vähemmän niihin meidän pitäisi luottaa. So they always disclose what they want you to understand about the UFO phenomenon. Eli tosiaan se, mitä ne paljastaa, niin se merkitys on sillä, että otapas meni jo taas yli. No, they will always tell you what they want you to know about the UFO phenomenon. Joo, eli ne kertoo vain sen, mitä ne haluaa meidän niin kuin tulevan tietämään näistä UFO-asioista. Okay. I think it was one of them said, they don't want you to know, they want you to think that you know. Ne ei todella halua, että sä tiedät niin kuin asioita oikeasti, ne haluaa vaan, että sinä luulet, että sinä tiedät. So in other words, don't trust what comes out of the governments about the official UFO disclosures. Eli tosiaan sitten viralliselta taholta ei ole odotettavissa mitään oikeaa totuutta näissä paljastusasioissa. But I will finish this point with this sentence. This control also unfortunately extends to the alternative circles. Mikä se alternative? This control extends into the alternative circles as well. No niin, tämä tieto niin kuin leviää sitten tuonne vaihtoehtoisiin, alternative what? Circles, ympäri. It's not, unfortunately, that infiltrates the UFO movements and spiritual circles and communities. Joo, eli tosiaan tämä väärä informaatio niin kuin puettuna oikeaksi informaatioksi viralliselta taholta, niin se niin kuin vaikuttaa kaikkeen tällä alueella henkisiin niin kuin,
näitä ei pelkästään eteilmiöihin, vaan tosiaan spiritualismiin sinänsä eri muodoissa. So I understand that it can be very confusing actually. Eli kaikki me ollaan sekaisin, myöskin me kääntäjät tässä. But like they say, okay. But like they say, you have to learn to be able to connect the dots yourself. Eli pitää kuitenkin olla sen verran fiksu, että ymmärtää, mistä on kysymys. They offer their perspective and their point of view, but you're encouraged to look at everything, analyze and connect the dots yourself. Eli tosiaan tämä virallinen taho pyrkii saada meidät uskomaan heidän omaa agendansa, mutta meidän pitää nyt ajatella itse yhdistää nämä pisteet ja tosiaan tehdä omat johtopäätökset. Okay, again, I could talk about the subject a lot, but I will now jump into a final point, and this is why we are here on Earth and in life in general. Joo, tähän voisi kertoa monista muistakin asiasta, mutta nyt mennään tähän viimeiseen pointtiin, että miksi me ollaan täällä. And that is because, I don't know if Juha is here, the driver that drove us. Oh, hi. He asked me this question in the car. So why are we here? You remember? What's the purpose of all this? And why we are created? Yeah. And what is the goal of mankind? Yeah. Where are we going? Yes. So I added this point to mention here. Was it to be translated? Joo, siis kysymys on, mikä Juha esitti siellä, että miksi me ollaan täällä. Se oli se kysymys, pääasiallinen kysymys. Okay, go. So first, like I said, we were not created by anything outside of ourselves. Eli se, mistä oli aikaisemmin puhetta, että mikään meidän ulkopuolinen agenda ei ole luonut meitä tänne. We manifested through the etheric intention. Me oltiin henkisellä tasolla ja me haluttiin tulla tänne maapallolle ja me luotiin tämä. Everything in life manifests this way. Kaikki mahdollinen maailmassa tapahtuu ja luodaan juuri tällä tavalla. Now, this topic could be a lecture also in itself, but so I have to summarize it to the few points. Joo, että paljon tästäkin voidaan puhua, mutta hän nyt tiivistää tämän. Let's divide it into why we are in life in general, in physicality, and then why we are on Earth specifically. Ja tosiaan, että kysymys siitä, että miksi me ollaan maan päällä yleensäkin, ja olisi jotain muutakin, mutta annetaanpas neitin puhua. So what they told us basically, and it's simple, all that souls really want is to expand. Ja tosiaan se, mistä tämä lähtee, että se kaikki, mitä sielu haluaa, niin on laajentua. Niin kuin. That's all the souls truly want, expansion, and that expansion comes in different ways and forms. Ja tosiaan tämä sielun laajentuminen, niin se voi tulla monessa muodossa. So we come into different expressions of life everywhere in the universe. Ja tosiaan tämä sielu voi sitten luoda hyvin monennäköisiä manifestaatioita eri puolilla maailmankaikkeutta. To actually learn about and master manifestation. Ja tämä on myöskin, että me opitaan, että kuinka me luodaan se, mitä me halutaan. To limit ourselves, sort of, through the physicality, sort of, in order to learn what that apparent limitation shows us, and through that expand. Ja tosiaan, että kun me sitten synnytään tähän fyysiseen maailmaan, joka on rajoittunut jo sinänsä, niin me opitaan tätä kautta rajoitus ja myöskin rajoitukset ja eläminen siinä ja tosiaan, että siitä rajoituksesta huolimatta kasvamaan siinä. And that soul expansion can come through creativity, so we come to create. Ja tosiaan meillä on luovuus edelleen mahdollista täällä maan päällä, me voidaan luoda. It can come through exploration, exploring, learning about everything that exists. Ja tämä laajentuminen tosiaan, se voi myös näkyä tämmöisenä niin kuin tutkimusmatkailuna maailmassa. To study our own potential. Tutkimaan meidän omaa potentiaalia. To conquer challenges. Ja tosiaan voittaa nämä vaikeudet. Because we also expand through challenges and difficulties. Koska me voidaan nimenomaan laajentua sielullisesti sillä, että meillä on vaikeuksia elämässä. And they told us that actually many souls do learn through suffering and contrast, unfortunately. Joo, ja tosiaan, että se on niin kuin tosiasia, että monet sielut nimenomaan oppivat asioita tämmöisen kärsimyksen ja konfliktien kautta.
they do need that in order to define themselves. Ja tällä Who they tavalla are. pystyvät määrittämään itseänsä. They want to know what they want, what they don't want, what it is that defines them in that specific moment. So they need to experience it all. Joo, meni taas niin kuin vähän liian pitkä lause näin vanhalle miehelle. Take the game. Gosia. Short. Do it. Say it again. Oh. In shorter sequences. Okay. It's in order to define yourself. Määrittääksemme Know itsemme. what you want. Sitä, mitä me halutaan ja mitä me ei haluta. You need to experience cold and you need to experience hot to realize, okay, I am the kind of person that likes hot. Joo, esimerkiksi niin kuin, että mä voisin kokea kylmää ja kokea kuumaa ihan sen takia, että tietää, että kummasta tykkää enemmän. So you go across life defining yourself, discovering yourself. Ja tällä tavalla me löydetään elämässä niin kuin se, mitä me halutaan, mitä me ollaan. Expanding. Laajentuen kokemuksessamme. Learning through difficulties. Because what you think now is difficult life, it also provides you a necessary contrast. Ja tosiaan, että vaikka nyt edettäisiin tämmöisessä elämän vaikeuksia pitkin, niin me tämän kontrastin kautta opitaan, mitä me halutaan ja mitä me ei haluta. And now this takes me to why we are here on Earth specifically. Ja nythän tulee siihen pointtiin, että justiin erityisesti minkä takia me ollaan maan päällä. Because on Earth, they told us, we can experience difficulties and contrast and suffering like nowhere else. Ja tosiaan, että tämä maapallo on nimenomaan paikka, missä asiat on päin helvettiä. Eli tosiaan me koetaan tosiaan täällä äärimmäisessä muodossa nämä vaikeudet ja kontrastit. So why many souls choose to be on Earth is because they want to experience that short and intense life. Ja miksi tuonne maapallolle monet sielut tulee, että halutaan nimenomaan kokea voimakkaasti nämä vaikeudet ja sillä tavalla oppia asioita lyhyessä ajassa. It is a very, very interesting place for the extraterrestrial people to come and incarnate. Ja sen takia tämä maapallo on erittäin niin kuin mielenkiintoinen paikka reinkarnoitua ihmiseksi. It's a challenge. It's a challenge for the souls. Se on haaste. It's to know how you can master this, come out of this alive and say, I did it. Joo, se, että niin kuin kaikesta tästä huolimatta, niin sä voit mennä tämän elämän läpi, säilyä siinä niin kuin hengissä ja olla iloinen siitä, että sä oot todella pystynyt tähän. And also, it is the place where Earth is the place where many extraterrestrials can actually coexist together in what they call biosuits. It's where extraterrestrial people can come together and incarnate as a one race in these bodies. Biosuits, they call them. Ahaa, joo, että tosiaan nyt esitän sen tällä tavalla, että monet ET tulee maan päälle ja kokee tämän ihmiselämän sillä tavalla, niin kuin tämä ihmishahmo olisi joku näköinen avaruuspuku. Joo, tai biologinen puku, biosuit. Yeah, and they can coexist because there they cannot coexist together. Sometimes even physically it's impossible for them to cohabit in the same place. As humans. There, it's impossible for them, like for example, Arcturians and, I don't know, some feline race, it would be difficult for them to be together in the same space. Joo, they can do it here. They can do it here as humans together. Eli tosiaan niin nämä monet ET-rodut, niin ne itse asiassa ei voi niin tulla toimeen keskenään sen takia, että ne on niin biologisesti erilaisia sillä tasolla. Mutta jos se tosiaan syntyy tänne maan päällä näin meidän ihmispuvuissa, niin tosiaan silloin he voi todellakin olla keskenään. And that's why actually here we have so many differences, because we are not one race inside. Ja tosiaan sen takia ihmisissä on niin paljon erilaisia tapauksia, koska niin kun ne tulevat eri roduista ja erilaiset taipumukset. So that's why additionally Earth is so interesting. Ja myöskin tämän takia maapallo on kiinnostava paikka olla. Where they can experience that and conquer those challenges, interracial differences. Ja tällä tavalla, kun nämä rodut on maan päällä yhtä aikaa, niin voi myöskin niin kuin, oppia tulla toimeen toisten rotujen kanssa. Voittaa nämä vaikeudet. Now, just the last point about why the Starseeds are here, because
I said that many souls come here for the difficulties. Ja nyt minkä takia nämä tähteläiset, eli Starseed, tulee tänne, niin se on sitten vielä eri asia. They want to experience harder challenges that they don't have there. Eli hommat menee vielä raskaammaksi. Nämä eteet haluaa kokea nämä vaikeudet täällä. But the problem with this is that in the process you can actually forget and get lost in this game of life on earth. Joo, se haaste tosiaan näille tähteläisille on, että kun tänne maan päälle syntyy, niin saattaa tosiaan unohtaa niin totaalisti, että mistä oli kysymys, mistä oli tullut, että niin kuin jumittuu tänne. Because this realm does everything to make you forget where you are from. Koska tämä on suunniteltu juuri sellaiseksi, että kun tänne tulee, niin sitten unohtaa kaiken, mitä oli sitä ennen. It's actually a challenge to yourself that you did upon yourself to see if you can make it by forgetting, coming here and forgetting. Ja tosiaan tämä on yksi näistä haasteista, että jos todellakin täällä unohtaa kaiken, niin se haaste on se, että niin kuin kuinka sä nyt kuitenkin voitat tämän ja muistat ja kehityt sitä kautta. So the starseeds are here, among other reasons, is to remind other people that there are other options. Do not get lost totally in the matrix game on earth. Ja näiden tähteläisten tärkeä niin kuin, homma täällä maan päällä on muistuttaa meille muille ihmisille tosiaan, että muitakin optioita on olemassa. Ja tosiaan, että kun me unohdetaan asioita, niin että me kuitenkin voidaan myöskin muistaa sitten, että mitä me on oltu. And many of us, the starseeds, I believe many of you will see yourself as one. Ja many of you Monet näkee itsensä tällaisena Starseed-henkilönä varmastikin. Yeah, are here to, I'm sure you know this already, to transform the collective frequency. Ja tosiaan, kun ne tähteläiset syntyy tänne, niin myöskin vaikuttaa tähän niin kuin yleiseen kollektiiviseen taajuuteen, värähtelytaajuuteen, mikä meillä on. So only by being here on earth, that is already your mission, your task. Ja pelkästään, että tähteläinen on tullut tänne, niin ihan se pelkkä olemassaolo on se tehtävä. And sometimes you might have other personal tasks while you are here. Ja saattaa olla myöskin henkilökohtaisia syitä ja tavoitteita, minkä takia siitä tulee tänne. But they told us that, as cliché as it sounds, just being here is enough many times. Mutta monta kertaa tosiaan pelkkä tämmöisen tähteläisen olemassaolo täällä maan päällä tavallisten ihmisten kanssa, niin on ihan tarpeeksi. Because you are bringing in the frequency, the stellar frequency of your soul into this realm. Koska tämä tänne syntynyt ET-sielu, niin se tuo mukanaan sen korkeamman taajuuden, missä he oli aikaisemmin. And that is very powerful. Ja se on sitten aika voimakas juttu. And it helps and it transmits the surrounding. Joo, ja se auttaa tätä ympäristöä ja muuttaa tätä ympäristöä. Now I could again continue. I will try to finish here with the last point. Ja sitten loppuhommi. They are very specific on the point that they are not going to come down and help us directly, openly. Ja tosiaan ne ei tule tänne auttamaan avoimesti meitä ihmisiä. If we want any change, we must be that change from the inside. Ja tosiaan, että jos me halutaan muutosta, niin meidän pitää aloittaa se. And actually, we are literally that change. We are, many of us, extraterrestrial people incarnating and bringing that change. We are many times we are extraterrestrial people bringing Joo, that change. me ollaan niitä henkilöitä, jotka aiheuttaa tämän muutoksen. Onko se Starseed vai tavallinen ihminen? Mistä puhut? We are. The extraterrestrial. Well, whoever, if you believe you are an extraterrestrial person inside, you are. That's what they told us. Don't doubt yourself. Joo, eikä sanotaan. Joo, tosiaan, että jos sä nyt ajattelet, että sä oot tämmönen tähteläinen, niin sä sitten todella oot semmonen. Älä epäile. Quick survey. How many of you believe you are extraterrestrials inside? Be honest about it. Yes. Yes. Cool. It's something you just feel. You know you don't belong here. That's too common. Huh? You just know that you don't belong here. It's a feeling.
Niin, että monet tietää sen, että ei kuulu tänne. Ollaan jostain muualta. Näin niin kuin lääkärinä ajattelen, että aika hirveän moni ihminen ajattelee samalla lailla ja minä ajattelen, että no ET-sieluja joka ilta. And they said, I said my opinion, that was unnecessary, so you may continue. and they say specifically, do not doubt that feeling. Mutta jos teillä on tosiaan tämmöinen tunne, niin älkää epäillä. But again, if we want any change, we need to change the perception of the people who are manifesting the matrix. If we want the change, we need to change the perception of the people that manifest the matrix from inside. Eli meidän täytyy niin kuin muuttaa sitä käsityskantaa itsessämme, että saadaan tämä matrix muutettua, eikö näin? Se oli suurin piirtein, se oli aika lailla niin päin kuin tuo sanoo, mutta minun mielestä ei ihan, ja minä en osaa kääntää tuota, että jatketaan vaan eteenpäin. Go for it. Enough of determinism, they said. They don't want any deterministic attitudes, waiting for outside. Joo, ne ei halua mitään tämmöistä determinististä asennetta, niin että kaikki on jo niin kuin päätetty ja kaikki on tällä tietyllä tavalla. Because enough people wake up on earth, we will manifest that reality for the rest. Jos tarpeeksi monta ihmistä niin kun herää tähän totuuteen, niin me muutetaan sitä maailmaa sillä tavalla. And that kind of intervention will not break any spatial laws. Ja tämmöinen sisältäpäin tapahtuva muutos ei riko mitään yleismaailmallisia lakeja. Because officially they cannot intervene directly. It has to be from the inside. Koska virallisesti niin he ei maapallon ulkopuolelta voi vaikuttaa asioihin. For example, they cannot come down here and remove all the bad politicians. Ei voi tulla tänne ja mitistää kaikkia pahoja poliitikkoja. They cannot do that overtly because that would be like an act of war, very invasive. Koska tuommoinen tapa reagoida olisi todellista sodankäyntiä. And they would be viewed as saviors, and they don't want that. Ja tosiaan, että jos se tulisi tänne muuttamaan asioita, niin me pidettäisiin niitä meidän pelastajina, ja he ei halua, että heitä kuvataan tämmöisenä. So if you want that better world, the fifth density expansion, you must be it. Ja tosiaan, että jos me halutaan tämä 5. dimensio, parempi maailma, niin se on meidän homma, meidän tehtävä. Meidän on oltava se. Do not wait for any events happening. Joo, meidän ei pidä odottaa, että joku muu tekee sen meidän puolesta. Ascension is not something happening to you, you are the ascension yourself. Ja tämä, että ihminen nousee korkeammalle tasolle, niin se ei ole mikään ulkopuolisen agendan aiheuttama asia, vaan se on se, mikä sinä itse teet itsellesi. And your 5D self is already in you, it's already there. Just be it. Joo, ja tosiaan niin lähtökohta on siinä, että tämä 5. dimensio on jo sinussa. Mutta sun pitää vaan löytää se. And we have a video on how to be a 5D person. Mari also has those videos. Ja sitten on semmoinen video siitä, että kuinka olla tämmöinen 5D-henkilö. Listen, I could be talking, but... Joo, tuo Maris Varu on tehnyt se video. Yeah. I finished my points actually. I could be talking about many other points and it could go into many directions, but I'll stop here because it's been 2 hours. Joo, ja hän voisi edelleen puhua monta asiaa, mutta 2 tuntia on kulunut, niin eikö olisi aika lopetella? Do you want to answer to now, if you are tired, we will finish here, but I'm open to questions and answers. It's just that I don't know everything, okay? Joo, eli Gosia sanoi, että nyt voi kysyä kysymyksiä, että kyllä tarpeeksi väsyneitä vielä tässä vaiheessa, niin hän vastaa kyllä kysymyksiin. Hän päätti, että hän ei nyt kyllä kaikkea tiedä, mutta saa kysyä. ET-ihmiset, jotka tulee tänne elämään, niin tähän on siirtola heille. Ne kokee sen hirveänä rankaisuna, koska meillä on niin paljon näitä probleemia ja vaikeuksia. He said that when the aliens arrive here, they feel that this is like a sentence, criminal sentence. But what was the question? Mikä oli kysymys? No se, että kokeeko ne sen näin? Yeah, do they feel that? What do you think about it? Do they feel that this is like a prison? Those Starship people, when they come here, do they experience this as a trap?
As a criminal colony. The Starseeds, or do they perceive it? That's what she said. Do they experience this as a criminal place? Do they feel like that this place is like a prison? They are very actually specific about this, and they told us that every soul that is here because they chose to be here, voluntarily. Even though you might have been manipulated to come here, but it was still you who decided this. Joo, eli ne, jotka tulee tänne, ne haluaa tulla tänne. Ja vapaaehtoisesti tietysti. But here we also enter the topic of the Galactic Federation and manipulations there that could be happening. It's another topic. I have a question. Yeah. You talked about the Galactic Federation, that it has its hands on everything. Yes. But is that manipulation? Is that outside influence? And if it's restricted, how can it be? Translate, yes. Joo, eli tosiaan Galaktinen Federaatio, että sillä on likaiset näppiset tosiaan joka puolella täällä, että jos kerran tämmöinen ulkopuolinen vaikuttaminen maapallon elämään olemiseen on niin kuin kielletty, että ulkopuolinen sivilisaatio ei saa tehdä semmoisia asioita, niin miksi tätä tapahtuu? Well, that's why this is such a very controversial topic and why Taygeteans do not agree with a lot of Federation management. Joo, ja tosiaan niin tästä onkin sitten tämmöinen ristiriitainen juttu, ja sen takia nämä eteet ei ole samaa mieltä asiasta. Ja taigetalaiset, niin kuin tästä on esimerkki, että asiat todellakaan ei ole näin yksinkertaisia. Because on the one hand, they say no intervention, but then they do intervene in certain situations if it convenes them. Koska tosiaan niin periaatteessa laki on se, että ei saa puuttua toisen sivilisaation asioihin, mutta ne kuitenkin tekee sitä silloin, kun se heille sopii. This is a constant point of conflict there between Taygeteans and the Federation. Ja tämä on Taygetan ja muun federaation niin kuin välinen ongelma, koska ne näkee asiat eri tavalla. Okay. I could continue, but... Oliko lisää kysymyksiä? Juhako se on käsitys? Joo. Which race is the biggest in the Galactic Federation and which group has the most power? Joo, eli Juha kysyy, että mikä rotu on kaikista voimallisin? It's Andromedans. Andromedans? Andromedans? Yeah. Juha, saiko vastauksen? Yeah, but what about the Taygeteans? Are they in minority? Minority. So they don't have power in Galactic Federation? Well, okay. Jäseniä kuitenkin. They do have power because they actually right now represent the whole Pleiades. Joo, eli tosiaan ne ei ole niin sillä tavalla heikkoja, ne edustaa koko Pleiadin tähtiryhmää, nämä taigetalaiset. They are part of the federation through the Alcyone Council in the Pleiades. Ja Alcyonin ryhmittymän kautta heillä on vaikutusvaltaa federaatioon. But they are not the most powerful group, Taygeteans, so they don't have that much say. And his question was, what do you know what race is Andromedans, Alpha Centauri, Robert, ¿qué grupos tienen mucho poder? Andromedanos, Alpha Centauri. Andromedanos, porque el idioma de la federación es el andromedano. Actually the federation language is Andromedan, official language, like English on the planet Earth. For them, it's Andromedan. Arcturianos. Arcturians. Centauri. Say about the language. Andromedans. Joo, tässä hän luetteli nyt niitä kaikista vaikuttavimpia rotuja, mitkä on kaikkein voimallisimpia, sanotaan nyt vaikka näin. Eli siinä on muutama. Joo. Nyt on kaikki mennyt ihan sekaisin tässä, mutta se ensimmäinen kysymys, kellä on niin valtaa eniten, niin andromedalaiset. Ja heidän kielensä on myöskin se, niin kuin täällä maapallolla on englanti, eli se on yleiskieli. Ja sitten oliko se nyt arkturialaiset, joilla on myöskin aika paljon vaikutusvaltaa. Ja sen sijaan oli kysymys toisena se, että miten paljon näillä taigetalaisilla on. Niillä on sen kautta, että ne edustaa Pleiadien tähtiryhmittymä, jolla on Alcyonin tämän ryhmittymän kautta vaikutusvaltaa, että se ei ole mikään pieni, mutta tosiaan niin, ne ei kuitenkaan ole minkään sotilaisessa voima-asemassa siinä federaatiossa. I was talking maybe something wrong here, but I was
saying that Taygeteans via the Pleiadians star system and the Alcyon group, they have power, but it is not a very strong one. Is that so? Well, they're... Is it so that they are military quite strong? Yes, they are very military strong, that's right. Sotilaallisesti ne on hyvinkin voimakkaita. And they were more military strong in the past, not so much right now anymore. They choose not to be in that direction now. Joo, eli tosiaan Taygeteanit tämän ryhmittymänsä kautta ne on ollut militaarisesti hyvin voimakkaita, mutta ei niin voimakkaita kuin aiemmin. Mutta silti vielä erittäin voimakkaita. But their presence is important here, and the Federation does consider what they have to say. Mutta tosiaan, että kyllä Pleiadiansilla, siis taygetealaisilla näin on vaikutusvaltaa ja tosiaan nämä federaatio kyllä kuuntelee, mitä heillä on sanottavaa, sillä on merkitystä. But the problem is that a lot of things are done also behind Taygeteans' back, and they don't know everything. They're not told things. Joo, eli tosiaan niin, tämä federaatio ei kuitenkaan kerro kaikista asioistaan pleiadilaisille ja tosiaan niin moni asia tapahtuu pleiadilaisten selän takana. Okay, I have a question here. Yes. Yes. How big was the Andromeda ship? Oh, that's a good question. Yes, the Andromedan ship. Robert probably will know this more. ¿Qué grande es la biosfera andromedana? La nave Viera. Viera, sí. Más pequeña que la Luna, porque está detrás de la Luna. Yeah, but ¿tú recuerdas kilómetros? No. It's huge because it's one of their so-called biospheres. It's like a city. They have mountains, artificial weather. Is it many times bigger than this one? Yes, bigger. Yeah. It's bigger than Toleka. Yes, it's huge. Joo, 800 kilometriä pitkä ja 350 kilometriä leveä ja 50 kilometriä paksu. It's actually stationed behind the moon because it would be seen. They have to be hiding because it would be seen. It's so huge. Eli on piilossa kuun takana, koska se muuten näkyy. Ha dicho 70 kilómetros. 60 kilometers? 800 Oh, you remember? 800 kilometriä. 800 kilometers. 350 wide and oh wow. Okay. 50 kilometer height. Okay. 800 kilometers. 800 kilometers big. Actually, I'm going to have in that Interstellar Life series, I will be talking about that Andromedan ship specifically, specific video. Y hay otra en Venus. Joo, minusta tuntuu, että tässä jo vastattiin kysymykseen. Eli tosiaan oli kysymys siitä, että miten iso Andromedan alus on. Ja tosiaan Joska kertoo, että se tosiaan on niin kuin 800 kilometriä parhaimmissa mitassaan. Ja se on niin sanottu biosfeera, eli siellä on tehty tämmöiset niin kuin planeettakaltaiset olosuhteet, että siinä on vuoria ja tällä tavalla. Ja niin, mitä nyt kuuluu planeettaan, että tosiaan että se on elinolosuhteeltaan tämmöinen muutettu planeetan kaltaiseksi, että siellä voi asua ja ei tunne olevansa missään avaruusaluksessa. Okay, yes? How it is elect the members to the Galactic Federation. Has the same kind of election that we have? Okay, I'll respond. Kysymys oli, että miten Federation... Piensa, voy a responder, piensa. Yes, it's all voluntary, just like in councils. Ja tosiaan kysymys oli suomeksi, että millä tavalla Galaktiseen federaation valitaan tosiaan uusia jäseniä. I don't think it's by election. Siinä ei ole valintaprosessia sinänsä, kysymyksessä on niin kuin sinänsä vapaaehtoinen operaatio. Yo dije que no hay como elección, es voluntario, ¿no? Sí, es voluntario. It's all voluntary, there is no elections like here. Eli siinä ei tällaisia valintoja, vaan sen vapaaehtoisuuspohjalla toimii kaikki. Is it self-appointed? Yeah, self-appointed members of the Eli se on neuvosto, Joska muistaa tuolta paremmin, että kysymyksessä on neuvosto. Okay, yes. Oliko vielä kysymys? Siellä on käsitys. GT, kun se valitsee syntyä maahan, niin valitseeko se aina ihmisen hahmon? Vai voiko se valita myös jonkun muun hahmon? When an extraterrestrial want to born on Earth,
Does he always want to be a human? Eikö se niin ollut? Joo. Or something else? Oh, yeah, as a human, yeah. They come in as a human. I mean, in theory, your soul can choose to express in anything you want. Joo, eli tosiaan niin periaatteessa tämmöisen ET-sielun on mahdollista valita mikä tahansa muoto. But as your soul always wants expansion, they told us that there comes a point that there's only so much you can learn from being an animal. So you want different. Ja koska sielu haluaa laajentua, niin kuin olla enemmän kuin se oli aikaisemmin, niin tulee kyllä kohtaa, että siitä ei ole mitään hyötyä sitten syntyä eläimenä. However, maybe I'm being judgmental here about the animals because there are many very sophisticated animals, like dolphins. Joo, kun nyt puhutaan eläimistä, niin tosiaan... Actually, Syrians are actually, they do get born into dolphins. They are actually Syrian starseeds, they told us. Many dolphins are from Sirius. Joo, ja tosiaan niin kuin ET-sielut, mitkä tulee Siriuksesta, niin se on niin kuin heille ominaista syntyä delfiin. Että se yeah, okay, and then thank you. And then Urma, who is a feline race, very powerful, very important race as well. Feline. Urma-rotu niin on tämmöinen niin kuin kissatyyppinen rotu. The Urmas actually say, we don't know if it was a joke or not, they say that cats are their starseeds. Joo, ja tosiaan niin Gosia ei oikein tiedä, että heittikö ne vaan jokeja nämä velinetyyppiset jutut, kissajutut, että ne tosiaan syntyisi todellakin meidän niin kissoina, esimerkiksi meidän lemmikkeinä. Fun fact, there are a lot of cats on board of this ship. Ja ihan niin kuin hassuna yksityiskohtana, että näissä aluksissa on itse asiassa aika paljon kissoja. They love cats. Heillä on lemmikkejä. Erilaisia. Ei niin paljon koiria kuin meillä täällä. Not that many dogs. No dogs. But they have some. Cats. Okay, any other question? Vieläkään kysymyksiä? Okay. Viime aikoina on aktivoitunut myös fyysisellä tasolla ja sitten telepaattisesti on ollut pidempään kontakteja muutamaan avaruuskansaan. Eli sinulle? Minulle, joo. Ja nyt tällä viikolla mun kännykkään on tullut valkoisella puhekuplalla muutamilla sanoilla. Mä ensin luulin, että se on tekoäly, kunnes mä sain viestin, että se tulee joko arcturuslaiselta taikka sitten se, en tiedä, ehkä näiltä taikalaisilta. Mutta se on ihan uusi tämmöinen kontakti. Ja sitten kun mä en heti ymmärtänyt, niin meillä meni autossa kaikki ne näytöt siellä edessä. Joo. No, onko se niinku SMS-tyyppinen? Ei, kun siihen tuli sellainen puhekupla. Just puhekupla, joo. Siinä oli muutamalla sanalla ja englannin kielellä. Joo, tässä on sellainen asia, että hän niin kuin ymmärtääkseni on saanut kontaktia. Yeah, okay. I'm old. Now vanha. But tosiaan, in English, so that she has got that kind of experience that with a smartphone, there's a kind of bubble-like thing with some... cell phone appeared, a bubble with a text in it. Text. And it is like that she is not certain if it was Taygeteans or what other race. Mikä sen toisen rodun nimi oli? Arcturuslaiset, joita Arcturians ollaan tässä fyysisesti nyt tänä kesänä. Ja sieltä tuli hyvin paljon semmoinen niin kuin ketjureaktio monenlaisiin asioihin. Mutta nyt tämä oli uutta tällä viikolla, että alkoi tulemaan puhekuplia. Ja mä yhdistin kyllä nyt, että tätä kautta yritetään myöskin ottaa yhteyttä, mutta se oli englannin kielen, se vaihtui hyvin nopeasti. Ja nyt se toistui. Jäikö siitä mitään jäljellä? Ei. Ne häipyy sitten. Joo. What did it say? Yeah, just that in her cell phone, so there came messages that she suspects from ETs, like Arcturians or Taygeteans or something. That is a new development, and that message didn't stay on her cell phone after that. Disappeared. Okay. But do you happen to know this kind of incidents? I don't know, because our communication is very,
it's not like random. They don't just appear on my screen. Joo, tosiaan, että hänellä ei ole oikein kokemusta omasta asiasta, koska tämä kommunikaatio, mitä hänellä on, niin tämä ei ole tämmöinen satunnainen. Että tämä on, ei niin kuin hänen kanssaan tee tämmöisiä satunnaisia juttuja, että hän ei tiedä sitten. But I wouldn't dismiss that. You know, we don't know what technology other races have to do that. Eli hän ei nyt tiedä mitä muilla roduilla, minkälaisia kommunikointimenetelmiä, mutta nämä Taygeteans ihmiset ei ole ainakaan tähän mennessä lähestyneet tällä tavalla. Että siinä saattaa olla joku toinen rotu kysymyksessä mahdollisesti sitten. Tähän asti on toiminut telepaatisesti, mutta tämä oli ihan uutta. Niin, earlier they were telepathic, but this was something new. Okay. Well, even Taygeteans used telepathy before, but now they like to use the technology to communicate. So everything's possible. Aikaisemmin Taygeteans myös käytti tällaista menetelmää, siis telepaattista juttua, mutta nyt käytetään tätä, kun hyväksytään. Federaatio on hyväksynyt, että voidaan käyttää chattia, kun meillä on internetyhteys. They can communicate through different ways with everybody. There's not one specific protocol how they are supposed to communicate. Ei ole olemassa tosiaan semmoista niin kuin yhtä protokollaa, että millä tavalla ihmisten kanssa voi olla kontaktissa. Niitä on monia mahdollisuuksia. However, also be careful, because with what I'm saying, with this internet connection, there are also a lot of fake extraterrestrials. Joo, hän varoittaa, että siellä on sellaisia vääriä kommunikointisysteemejä, jotka esiintyy väärillä nimillä ja niin poispäin. Olkaa varovaisia. Even it happened with us. There were fake Svarus, fake Anekas accounts supposedly on Facebook, and people are very excited, and we had to explain, no, it's not them. Joo, eli siellä on, siis monille ihmisillä on käynyt sillä tavalla, että on jotkut harrastaa tällaista väärentämistä, esiintyy taikettalaisella ja lähettävät virheinformaatiota. Että kannattaa kyllä miettiä sitten, jos rupeaa tällaisia viestejä tulemaan, että onko ne todellisia. Yeah, so they are actually very aware that with this type of contact, they are also making it easier for the hackers and fake accounts to confuse people more. So they know that this is a risk. Okei, tiivistettynä, mutta tosiaan, että nämä itse taiketalaiset tietää tämän ongelman, että on tämmöisiä feikkikontakteja. Ja vielä, just one more thing. Yksi asia on, mikä tärkeä, mikä kannattaa nyt huomioida, kun tämä tekoäly on lisääntynyt. Se varmaan tuo tällaisia vääriä kontakteja ja yrityksiä, koska tekoäly vaan muuttuu paremmaksi ja oikeammaksi, niin siinä on meillä miettimistä. I just said that AI is coming and it will increase lots of possibilities for the Yes, and they are warning humans about the dangers of artificial intelligence, and they have done this already 6 years ago in the beginning. Joo, eli ne on tosiaan varoittanut ihmisiä tästä keinotekoisen älyn kehityksestä. Ne on tehnyt sitä, sen varoittanut jo monia vuosia aikaisemminkin. So I just want to say at the end that all this information is on our website and it's free. We actually don't sell any books. We don't organize any paid workshops. Ja tosiaan niin kuin kaikki tähän liittyvä informaatio löytyy tuosta nettipalstoilta, nettisivulta. Ja tosiaan niin he ei harrasta mitään kaupankäyntiä noilla sivustoilla, että se on kaikki ihan ilmasta. Actually, we are planning maybe to put this information in a book form sometime in the future because it's just so worthy for the future. Ja tosiaan on suunniteltu jopa tehdä kirjaksi tämä informaatio, mikä tällä nettisivulla on, koska se on niin hyvää informaatiota. But for now it's all free and it's all in PDF files. There are actually a lot of translations done into many languages, not in Finnish, unfortunately. Some Swedish. There's a guy in Sweden who translates this. Joo, mutta toistaiseksi ainakin niin, tämä informaatio on nettisivuilla ja tosiaan englanniksi, espanjaksi ja tosiaan siinä on myöskin jonkun verran ruotsiksi, kun siellä on sellainen tyyppi, joka näitä kääntää. So we don't ask for any money. They don't ask for any money. It's all free information. Read it if it interests you. Watch the videos. Analyze yourself. Reach all your own conclusions, and connect the dots. It's your job
to figure out what this is. Ja tosiaan, koska tuo nettisivu on ilmainen, niin olkaa hyvä ja menkää sinne ja lukekaa näitä asioita ja tosiaan niin miettikää sitten itse. Joo, ja tosiaan hyvin tärkeä informaatio on se, että he ei kerää mitään rahaa tämän avulla. Ja jos te törmäätte sellaiseen nettisivustoon, jossa on jotain tekemistä rahan kanssa, niin voitte olla varmoja siitä, että kysymyksessä on feikki juttu. Tämä on täysin ilmaista. Jokainen voi mennä tuonne lukemaan näitä asioita, niin siinä on se suuri ero. Mutta heti jos kysymyksessä on jonkinnäköinen kaupankäynti, rahankeräys, niin voitte olla kyllä varmoja, että siinä on jotain hämärää. Here you can, as a final fun fact, you have like an inside view into my computer. This is what I'm working on right now. I'm working on synthetic telepathy. Joo, eli hän nyt työskentelee tällaisen telepatia-asian kanssa, joka tulee sitten tuonne sivulle. Se on nyt meneillään tällä hetkellä. Here I'm working on some MILAB abductions. Ja abduktioista on tuossa MILAB-jutussa. Here we have some timeline talks. Joo, ja tuossa on noista aika timelines, eli aika janoista, joka on tosi mielenkiintoinen. Ja Egyptistä ja näin poispäin. Siellä on todella, jos et ole ollut katsoneet noita sivuja, niin kannattaa käydä sellainen. Ihan puoli vuotta voin sanoa, että menee, kun käytte ne läpi. Ja sitten te ette muista, mitä on ollut siinä ensimmäisessä, sitten täytyy aloittaa alusta. Mä olen nyt 4 vuotta käynyt sitä läpi ja aina vaan täytyy mennä sinne. Ja sitten joka kerta löytää, miten mä en muista tällaista tärkeää asiaa, mikä täällä on. And this is the website, and this is all the transcripts here you have. Joo, siellä on se transcripts, eli sieltä saa englanninkieliset, espanjankieliset. Jos on vaikeuksia ymmärtää puhekieltä, niin siitä tekstistä on sitten helpompi ainakin ymmärtää. Ja te voitte tehdä niin, että liimaatte sen tekstin sieltä tai kopioitte sen tekstin, liimaatte sen sitten vaikka Google Translator. Google käänte. Ei tarvitse, suoraan tuolta käännä. Jaha, siellä lukee suora kääntö, se on vielä helpompi. Että sieltä kyllä pikkusen pitää nähdä vaivaa, mutta pystytte kyllä sitten lukemaan noita tekstiä. Maria, tulepas tänne, kun sulla on sitten se seuraava juttu. Niin... Ei mun tarvitse, kun on kova ääni. Kaikki tulee. No joo. Eli... Mutta älä vielä odota. Katsotaan, onko Gosialla vielä asiaa. No, I'm just showing you different topics with the video. Eli tässä nyt näette näitä erilaisia aiheita, mitä voi katsoa. Niitä on paljon. Siellä on vähän se, että siellä on englanninkielisiä ja espanjankielisiä sekaisin, että se täytyy katsoa mutta sieltä ne löytyy kaikki. Ja siellä on sitten sivuja löytyy muistaakseni 111 sivua, jos mä muistan oikein tällä hetkellä sivustoa, jolla on sitten aina, paljonko siellä nyt mahtaisi olla 20 aihetta, joista voi valita sitten. Anyway, it is just so much. You see 380 Joo, just 380 on tuossa tällä hetkellä tuo määrä sivuja. Ja jokaisella sivulla nyt on ehkäpä 15-20 aihetta. And here, for example, you can enter the transcript, reality of souls. No siellä sielun olemus esimerkkinä nyt oli siinä. It's all the transcript. And you can read underneath there are translations. So joo, eli tuossa on noita, mitä kielellä. Se nyt on saksaa ja vähän ruotsia ja... Even in Arabic. Ja arabiakin myöskin. Yeah. Anyway, I could continue forever about this because this is my passion and life. Voisin sanoa, tähän voisi jatkaa ikuisuuden ja tiedän näin, että varmasti on. Yeah, but I'll let you go because it's already late. We have been here for more than 2 hours. Joo, eli... I want to say thank you to everybody who came specifically to see us, like all the guys. Oh, I have to say, that guy over there. Okay, this is Mikko, and he's the one that designed the website. He created the website. Yes. Voluntarily. Tämä Mikko, joka on auttanut nettisivujen tekemisessä. Hieno homma. Joo, olenkin ihmetellyt, kuka niitä tekee. Joo, kiitos. Thank you very much, everybody. Thank you. Kiitokset. Annetaan aplodit vielä.